Tervetuloa uuden podcast-jakson pariin. Suba-kanava, jos tykkää tästä jaksosta. Muista toki myöskin peukuttaa videota sekä laita notificationit päälle, jotta et missaa seuraavaa jaksoa ja kerro tästä kaverillesi. Sekä description boxista löytyy linkki treeniohjelmatarjoukseen, josta saat hintaan 89 euroa yli 10 treeniohjelmaa ja yli 30 erilaista ruokavaliota. Nämä treeniohjelmat saat loppujääksi itsellesi ja ohjelmia löytyy ihan aloittelijoiden treeniohjelmasta, lihasmassan kasvatusohjelmiin, voimatasojen nostamisohjelmiin sekä löytyy erilaisia diettejä, kuten esimerkiksi kovaydindietti, sitten löytyy carb cycling dietti, jossa säädellään vähän hiilihydraatteja, löytyy ketoosidiettiä, löytyy erikoisohjelmia esimerkiksi käsien kasvatukseen, pohkeiden kasvatukseen ja jopa se ohjelma, jolla minä itse tällä hetkellä treenaan, eli Dorian Yatesin High Intensity Training Method, jolla on voitettu jopa 6 maailmanmestaruutta, eli tällä kyseisellä ohjelmalla on paljon meriittiä. Joten klikkaa description boxissa olevaa linkkiä, hankit tämä paketti itsellesi, sä et tule katumaan ja sä tulet kiittämään itseäsi sekä minua myöhemmin. Tsemppiä treeneihin ja nähdään podcastin parissa. Ja testoja Mike on tullut taas takaisin. Mike Siren on kyllä yksi toivotuimpia ja pyydetyimpiä vieraita ollut. Ja meidän podcasti, mitä me ollaan kahdestaan tehty, niin ne on kyllä yllättävän suosittu. Ai, sä aloit heti pelailla siellä vähän ledellä. Mä unohdin, toi on alamo toi. Vähän värejä. Joo, ennen kuin päästään ihan pääaiheisiin, niin mä just katsoin sun Instagramista story, että sä rikoit selkäs vai? Joo, mä kaaduin itse asiassa piti mennä tänään pelaan, tai aamulla kalvohoidon jälkeen mä kerkesin ne tatuointia niin käymään, kun se on siellä lähellä, niin tali piti käydä katsomassa kaveri. Sovittiin, että mennä tänään pelaan, jos se on kunnossa, ja mä kävelin siitä, se lähtee nykyään, se, onko se 7-väylästä vai 8:sta se talvileiska, ja kävelin siitä ja astuin siihen kävelytielle, joka oli aivan jäässä. Vedin ihan täysin siis selälleen, siis tosi koveen lennon siitä, ja heti tuntui seläs, ja nyt siellä on jotakin tosi pahasti rikki, koska mä pystyn kävelemään kyykkään, ja vetään kyllä niin kuin ovia ja muita, mutta ja venyttää selkää, mutta tietyt jotkut asennot mä en ole vielä oikein paikallistanut, tekee semmoisen kovan kivun ja semmoisen terävän viilon pakaraa ja pakara menee ihan kuuvaksi. Se tuntuu niin kuin ihan niin kuin se olisi ollut, niin kuin palaisi se pakara, että joku hermo siellä nyt on jotenkin mennyt ja toivottavasti ei välillä tapahtunut mitään. Että on tosi huono. Ja tunnet sä koko ajan kipua vai vain tietyssä asemassa? En tunne, levossa ei ole kipua. Eikö välillä se yleensä salama sähköiskusta tulee? Se on tosi joo, se on semmoinen lamauttava kipu ja se ei ole semmoinen, mitä nyt oli aikaisemmin, että lannerankare lähti, niin se oli paikallisesti ihan pieni alue, kun oli parin nivelen välissä semmoinen revähdys, niin se ei säteily mihinkään, mutta tämä säteilee pakaran siis niin kuin pitkän kuuman viillon. Ja tuntuu todella höpöä ja se mua huolestuttaa, että se pakaran säteilee, että silloin se on hermo, mikä siihen on, ettei pelkästään alaselkää. Sattuiko sulla, sä kolotit se pakaran kanssa siinä alastumassa? Mä menin suoraan selälleen jo. Koska voihan olla, mä vaan yritän nähdä onnettomuudesta sellaisia, niin kuin, että vähätellä sitä onnettomuuden määrää tässä. Että voihan se olla, että siellä on vaan, että sä oot tullut kolahdus, tulehdusta ja siellä painaa joku nesteenyt hermoa, että sä oot tullut mustelma, hemotuomaa sun muuta. Ja tietyssä asennossa jää enemmän puristuksia ja sitten tulee sellainen, että toivottavasti olisi jotain tällaista. Toivotaan, mutta se oli niin kuin välittömästi se pakarakipu. Ja vaan esimerkiksi mä huomasin, että jos mä menen istumaan tuolille ja koitan nostaa vasenta jalkaa ylös, eli alan laittaa vaikka sukkeen jalkaa, niin silloin se sattuu ja tekee sen viilon. Ja pakara menee ihan kuumaksi 10 sekuntia ja sitten se helpottaa. Ja mua ei satu makaa eikä kyljellä eikä selällä eikä vatsalla eikä kävellä, mutta jos mä avaan oven oikealla kädellä ja kierrän tonne painoa vasten, niin sit sattuu taas. Okei. Eli mä en nyt aina aloittaa ja huomenna olisi kyykkyreä, joten kyykkää tietenkään ja mä koitan nyt toivoa, että ei välilevy
En mä tiedä, pullistuuko se välilevy yhdellä kerralla. Ja onko välilevy pullistunut samalla, että se särkee vähän koko aika, eikä vaan jossakin spesifisessä asennossa. Niin... Yleensä jos välilevy on, niin se on vähän niin kuin koko aikaista sellaista. Mutta se voi olla, että siellä on suojakramppitila päällä. Lihaks meni kramppitilaa suojaa nyt ne niin jumissa tai tällaisia, että... Lihasrelaksantit voi jeesaa, tulehduskipulääkkeet voi jeesaa, kylmä voi jeesaa, niin kuin sitä kipua ja sitä akuuttia tilaa. Tavallaan se kun akuutti tila laskee, niin sitä saat vielä paremmin paikantaa. Että pidetään peukkuja, että ei mitään katastrofaalista. Nyt rauhassa reenit tässä, että ei nyt mennä. Huomenna reenaa, huomenna katsellaan, huomenna luulistaan kaikista arimmillaan sitten, kun traumat on tänään. Niin... Suottamatta huomenna. Huomenna on tosi paha, mutta kun mä nyt käveleen pystyn ja... hyykkäämään alas, että siellä ei mitään semmoista niin kuin ihan totaalituhoa, vaan tietyt asennot. Varsinkin kun mä tuen vasemmalle jalalle itseni, niin tapahtuu enemmän kipua kuin oikealla jalalla. Ja vasemmalla ilmeisesti, mä nyt muistan, mä kaadun, niin varmaan kun ihminen kaatuu sellainen, niin sehän tuo jalka menee toinen, yrittää tukea hakea. Niin varmaan vasen lähti nopeeta eteenpäin ja sitten mä kaaduin siitä. Eihän ihminen kaadu sillä lailla, että ei pyri jollakin tavalla tasapainoon. Ei se ikinä semmoinen tasaraja. Ei. Ja se oli hassua, että se kaatuminen tuntui siltä, että mä olisin lyönyt pään. Mulla tärähti niin kuin olisi päälyön. Sitten mä koitin, että ei mitään. Mä olin tullut kyynärpäät edellä tullut alas. Mutta musta tuntui, että mä olen lyönyt takaremmin. Se oli niin kova tälli se. Ilmeisesti jotkut hermot osoitti tuot selässä sitten. Sä vaikutatkin vähän erilaiselta. Sä oot ihan sellainen rauhallinen. Sä... Ding! Ylilautalaiset kysyvät, mikä vittu tässä mikä se on, kun se ei triggeröidy mistään. Niin, joo. Äijä ihan vitun luun. Ei, kaikki. Joo, välilevy tulee, ei mitään tässä. Äijä, tulee vitun luun. Toivotaan nyt, ettei mitään. Mutta ei vaikuta hirveän. On niin erikoinen ensimmäistä kertaa tämmöinen näin. Ikävältä tuntuu väärässä paikassa. Niin. Mutta tiedätkö mitä? Se on aina kivempi, että se loukkaantuminen tapahtuu tolleen, eikä sille, että sä teit jotain salijuttua ja sä kyhkäsit, niin. Koska sinne ei osoittaa sua sormella ja sä et osaa treenata. Et kävely, liukastuminen, ne on tämmösiä, niinku, noit sattuu. Hei, Brands Warren kaatu parkkipaikalla ukkosmyrskyssä ja sai polven paskaksi. Eikö etureiden? Eikö se hyvän Temosen päät tippu? No sekin oli vielä, mutta toinen oli, että se oli vaan... Evansentopani kaatu. Kauppareissu. Joo. Ja se veti patellin irti. Ja sen topaan ihan sen jälkeen kilpailukkaan. Joo. Ja Jan-Pierre Fuksi katkaisi kummakin reisiliaksensa. Kyys. Ai se on vitu hirveä kuva, se on ihan hirveä kuva. Ai joo, mutta mun tuttu tuolta Tampereelta, Koivuniemen Markus, niin sehän pamautti reisiliakset poikki kummatkin samaan aikaan. Se oli rätit niin kireellä. Tuossa vähän polvesta parikymmentä senttiä tai 10 senttiä. Rätit vedetty niin kireellä, että lihas oli niin kuin lukittu siihen lihaspituuteen. Ja kun se lähti venyttämään sitä 265 kyykkyä, niin se lihas ei venynyt koko matkataan, vaan se alkoi venymään vaan siitä, mistä rätit oli. Se on niin kireellä vedetty. Ja se kuuluu siinä videolla näkyy, se meni kauheat pamaukset. Ja kumpikin patelat pysyi kiinni. Reisiliakset poikki. Ai vittu, se on vielä kauheampaa, se on vielä pahempi. Vittu, se ääni on hirveä. Se on niinku katkaisu ison oksa. Mutta saako sellaisen korjattua, jos se on lihaksessa? Se oli vuoden muistaakseni, osan oli pyörätuolissa ja sitten se, kai se kiinnittyy, jos se, en mä tiedä kuroutuuko reisiä samalla tapaa kuin hauisan irtoa kiinnityksistä, mutta kun lihas menee poikki, niin sehän ei niin kuin, se ei käytännössä lähde niin kuin välttämättä vetäytyyn, jännehän vetäytyy. Mm-hmm. Mutta liha se jää siihen tilaan, missä se sitten menee poikki ja on siinä. Ei se niinku lepotilassa liha, se ei ole jännityksessä, että sitten kun sä katkaiset, se menisi kasaan. Ei, vaan se on tämä klöntti, jota venytetään ja supistetaan, niin lepotilassa on tämän pitun. Jos se katkaistaan keskeltä kahteen, se jää sen pituiseksi. Mutta siinä on sitten vekki, johon tulee arpikudosta. Niin, ja kyllä mutta taas, jos se jänteestä irtoaa, niin jänne tulee mukana. Ja se lyhenee se lihas jännä, sitten on se äkkiä operoimaan, se kiinnittyy eri kohtaan. Sen takia hauskin tulee lyhyen, koska jänne kiinnittyy ylemmäksi. Se on tosi outoa, tosi nopeata vielä, että ei ole kovinkaan kauan aikaa leikkaukseen, että pitäisi olla leikkauksessa. Hei, nyt kun puhuttiin onnettomuuksissa näin, niin listataanko kaikki meidän loukkaantumiset, mitä on tapahtunut? Ei välttämättä salilla. Sulla on
rintalihaksessa meni poikki penkissä, toinen. Läpi poikki oikea sääriluu. Sääriluu? Se on, joo. Missä se meni? Se meni jalkapallossa 13-vuotiaana koulun liikuntatunnilla ja me potkastiin isomman kaverin kanssa ja pallosta ohitteen. Kuului tämmönen ääni siitä. Niin potkasitteko te toisiinne? Joo, sääriluut vastakkain. Kuului vaan niinku tommonen ääni ja sitten mä ajattelin, että aiku sattu. Se tuntui siltä, kun olisi lyönyt varpaansa pöydän kulmaa, että samalta yhtään helveen pahalta. Mä tenkkasin sinne katsomoon ja sitten mä nousin, että mä en pelaa uudestaan, niin ei. Jos taju lähtee, niin sitten lähti hatan päälle ja oli läpi poikki, kun on satan sääriä. Ja tää oli mielenkiintoista, miten nopea, minkälainen volverinen ihminen on nuorena. 3 viikkoa se oli luutunut paksummaksi kuin vasen jalka. 3 viikossa. Läpi poikki mennyt luu. Niin nopeita nuorena palautuu. Joo, niin se on hurjaa kyllä. Regeneraatio aivan hurjaa, niin kuin miten niin kuin luusta palautuu. Niin 3 viikossa niin kipsi oli nilkasta tuonne nivusiastille. Sitten rinta meni. Isommat tärsyltä justi toi rinta. Sitten edes majoru kerran ei mennyt 1,5 senttiä. Ja muuten kaikkien pikkunipsauksia, mitä podauksista tulee kaikille. Joo, mutta ei mitään sen. Siinä on kaikki. Ja siinä on kaikki mun isommat, niin kuin, että mitä on, mitkä on niin oikeasti mennyt rikki jotakin. Joo. Mulla oli siis, mulla kävi sellainen, että mä olin ollut viikon poissa salilta. Ja sitten mä aamulla herään, mä en nukkunut omassa sängyssä silloin, mä olin reissun päällä tuolla Portugalissa. Ja sitten mä herään silleen, että vittu mun selkä on jumissa. Silleen vähän niin kuin, että nyt vähän vihloa, vähän silleen aah. Sitten mä sanoin, no mennään tänään vähän reinaan, teen liikkuvuusharjoitteet, että ei oikein millään niin kuin lähtenyt avaamaan. Mä ajattelin, että se on vaan jumia, tiedät sä. Sitten mä otin jotain lämmittelypainoa, jotain maastavetoa tai kulmasoutu taisi olla. Mulla oli joku 60 kiloa, mä sanoin, nyt tuntuu vähän huonolle. Laitoin 80 kiloa, nostin se kerran ja boks, okei, se oli siinä. Ja se oli joku välilevy juttu justiinsa. Ja se oli niinku mennyt paskaksi, se oli niinku langasta kiinni enää. Nyt se meni niinku, kun tuli vähänkin kuormaa, että se olisi mennyt joka tapauksessa jossain nopeassa liikkeessä arjessakin mukana. Ja mä muistan, mä tein kaikkeni sen eteen, että se parani. Niin kun mä sain mun friendiltä, joka on naprapaatti, niin kaikki mahdolliset liikuntahoitomuodot, mitä pystyi tehdä. Mä tein 3-4 kertaa päivässä, kävin kylmähoidossa, että se tulehdus ja kaikki se kipu väheni siellä. 3 päivää mä olin siinä. Sitten 3.-4. päivään mä olin silleen, että nyt sattuu niin paljon, että mä en enää kestä. Nyt vittu riittää, mä en enää jaksa ottaa tätä kipua. Nyt mennään sairaalaan. Sitten mä menin Portugalin sairaalaan, oli covid-päivät vielä silloin. Ja mä menin suoraan niin kuin sinne. Mä menin suoraan, niin pääsen, ei, vaikka oli covid ja pahimmat tilanteet. Sairaalat oli ihan tyhjiä, pääsi suoraan hoitoon ja ne antoi mulle tramalia, jota lihasrelaksantteja suoraan suonen sisään, vittu. Se oli hyvä se tilanne, kun mä olin ihan kivuus, mä ai vittu, mä en pysty olla ja sinne vaan okei, ei mitään hätää, laittaa tuosta suoneen tuolle tavaraa. Ja sit mä ollaan jossain vaiheessa, että oho, joo, tuli hyvä olo, ei mutta enää sato. Sitä alkoi niinku naurattaa, tietysti, kun oli niin hyvä olo. Mm. Se lääkäri tulee vaan niinku siinä kävelee ohi ja näkee, mä nauran. Sit se vaan, it's good stuff, yeah, you want some more? Kysyy niinku tälleen mun lääkäri. Ei, kyllä mä oon ihan sekaisin. Mun pitäisi vittu ajaa täältä vielä veke, mutta se auttoi kyllä kipuun tosi hyvin ja saan tosi hyvää palveluakin silloin, että harvemmin on saanut Suomesta niin hyvää palvelua sairaalassa. Ja mitähän siinä meni 5 viikkoa varmaan, niin mä pystyin tehdä haakkikyykysellä 2-3 levyllä per puoli niin kuin sarjan. Ja se oli semmoinen, yes, we're gonna make this true, you know. Siinä meni ehkä 3 viikkoa, niin mä pystyin kyykkään ja tehdä normaaleja juttuja. Mutta siinä kesti tosi pitkään saada se mun keskivartalovoima takaisin. Mun alaselkä kaikki meni hirveän heikoksi, kun mä en oikein voinut käyttää. Mä käytin käsiä ja jalkoja. Mun keskivartalo meni ihan helvetin heikoksi siitä. Et sit mä joudun alkaa treenaamaan vatsoja, alaselkää ja pitoja ja lankkuja. Että se niinku vahvistui, että mä pystyn tehdä mitään liikkeitä. Et alaselkä koko ajan, ei alaselkä vaan vatsa, keskivartalo kokonaisuudessa vaan niinku petti pois alta kaikessa ekana. Se on noin ikävien noin selkä, olkapää, polvivamma. Kaikissa vittumasti ne vähän vaikuttaa niin tekemiseen. Onko sulla nivelissä ongelmaa? Mulla on nivelet ihan täydelliset. No ei, mulla kuvattiin, kun meni rinta meni ja sitten kuvattiin myös Teres Majori, kun meni. Niin, ja mulla on kaikki lapulimen renkaat ja russapina kaikki kunnossa. Ihme, kyllä kaikkien punnallisvuosien jälkeen. Mulla on olkapäät hyvässä kunnossa.
kiertäisi nyt on vähän kiukutunut, kun mä olin niin paljon punnerellut, niin mun muuten niin ei mulla olkapäissä oikein mitään. Semmoista perusjuimimista aina, mutta ei ole mitään rikki. Mulla on oikea olkapää ollut tässä pari viikkoa sillä, että no mä en nyt treenannutkaan kyllä, mutta mä nukun sen päällä jotenkin tosi huonossa asennossa koko ajan. Mulla on vähän silleen, että se ei ole niin kuin, se ei tunnu ollenkaan siltä, että se olisi niin kuin mennyt rikki tai jotain, mutta se vaan tuntuu, että sitä on venytetty väärään suuntaan koko ajan. Tiedät, että jos sä venytät liikaa johonkin, se tulee vähän sellaiseksi araksi siitä venytysliikkeessä. Vähän sellaista vaivaa mulla on olkapäässä, mutta niin vielä, että kaikki on kunnossa, ei ole mitään, en ole ikinä käyttänyt mitään MSM-jauheita tai mitään. Ja sitten jotkut toki aina sanoo, että deka voittelee niveliä. Mä en oikein ymmärrä sitä, tekeekö sitä, koska mulla on nivelet aina kunnossa. Ei vaikuta millään tapaa. Jos mä vaikka kuivatan antiestrogeeneltä kisadietillä, niin en mä huomaa mitään, että se joku deka jotain niveljuttua auttaa. Sitten synovieliniveltä nestettä lisäisi, mutta... Vähän sillä on positiivisia vaikutuksia, eikä se lääkinnällinen tarkoituskin on. Leikkausten jälkeen, nantroloni. Joo. Kyllä sitä on hyödyllistä noille tuki. Jutuille, mitä ihmisellä on, niin kyllä se ns. Voitelee, jos näin voisi karikoidusti sanoa. Okei, ennen kuin mennään siihen meidän tavallaan yhteen pääaiheeseen, mistä mä haluaisin tänään keskustella, niin mennään se toinen aihe, puhutaan vähän niin kuin treenaamisesta, miten se on niin kuin muuttunut, kun me päästiin tähän loukkaantumisvaiheeseen, niin otetaan tämä aihe pois alta. Kun sä ekaksi menit salille, me tiedetään se nuoruuden into, se kuolemattomuus, sä meet sinne, sä reenaat yötä päivää ja Sä halusit kiduttaa itseä siellä salilla. Miten sä oot huomannut, että sulla on treenivuodet muuttunut? Sulhan oli siinä yhdessä vaiheessa sellainen vähän isompi treenitauko ja näin, mutta miten sulla on niin kuin muuttunut käsitys, strategia, tavoite niin kuin treenaamisten suhteen? Mulla menee toisin päin, että mä oon vuosien aikana ymmärtänyt sen, että se treeni on se määrittävä tekijä siinä, missä kunnossa olet. Ei lääkitys tai välttämättä ruokavaliokaan niin tärkeä, eikä lepokaan, vaan se treeni on niin, että sitä pitäisi varjella. Ja suurin sudenkuoppa yleensä suurimmalla osalla on treenit, ei ruokavali. Eli ei tehdä tarpeeksi kovaa tai progressiomalleja tai tarpeeksi hyvällä effortilla, että se lihas pakottaisi adaptoitun siihen, niin mähän olen kääntynyt täysin osinpäin, että aikanaan, jos mä nyt voisin aloittaa uudestaan määreillä, niin saatana vähintään 10 kertaa viikossa. Silloin mentiin 4 kertaa viikossa ja myös kovilla kemialla, kun mä olin silloin aikanaan, niin mä olisin voinut reenata 3 kertaa päivässä sillä lääkemäärällä. Mä tein sen väärin, että mä nostin lääkemäärin, että mä en nostanut reeni-intensiteettiä tai frekvenssiä ollenkaan. Se on väärin. Oliko sulla ehkä käsitteenä se, että silloin kun sulla oli ne kovat lääkeaineet, tää oli varmaan 90-luku, 2000-luvun alku. 90-luku, joo. Niin oliko siellä sitten Savola ja sitten Dorian Yatesin ajatukset siitä, että treenataan harvoin? Oliko niillä vaikuttava tekijä siinä? Silloin oli joku käsittämätön myytti pyöri, että pakkotoistutkin johtaa ylikuntoon. Ja semmosia, ja sit kun ei omaa järkeä käyttänyt, että miksi helvetissä mä kuuntelin kaikkia muita? Miksi en mä todennut itse? Ja mikä aivovamma pitää olla, että kuuntelee muita? Kokeilematta, että no mahdankohan mä nyt joutua ylikuntoon, jos mä reinaan 5 kertaa viikossa 4 sijaan. Sit olisi, että no en, mä koitan 7 kertaa joka päivä. No en jo ylikuntoon mene siitäkään. Niin se, että olisi pitänyt kuunnella itsensä enemmän ja luottaa siihen, että kyllä se kroppa kertoo sulle, eikä se siitä kuole, jos nyt ylikunta tulee. Ja nythän mä koitin sitten tässä viime hupidietillä niin sitä, että vedetään 16 greeniä viikossa ja no en mä siitäkään ylikuntoon päässyt. Että suurimmat vaivat mulla tuli dietin jälkeen. Kaikki alkoi kipuilla ja paikat sitten vasta sen jälkeen. Mun paino oli 100 kiloa, jolloin olen niin tukala olo, että kun joka paikka sattuu. En tiedä, meni ihan väärinpäin. Mutta sä olit nuori, sä treenasit vähän roinamäärät. Sitten sulla tuli se tauko, eikö tullutkin? Eikö sä ottanut jonkun sellaisen? Joo, mä lopetin lääkkeet ja reenaamisen vuodeksi. Kokonaan.
Ja sit mä olin 10 vuotta naturaali. Ilman mitään. Mä olisin 10 vuotta. Niin tota, siinä mä opin sitten sen natureenin niin sanotusti, kun mä olin jo reenannut 7-8 vuotta ennen sitä lääkkeen. 3 vuotta eka ilman lääkkeitä, sitten semmoisen 7 vuotta lääkkeellä. Vuositauko ja sitten 10 vuotta tota, naturaali. Kerro tässä naturasta. Niin. Miten sä tavallaan ero nytten nykyiseen treenaamiseen tai se, että sä aloitit ottaa korvaushoitoa tai... No mä Peterin tapasin silloin ja se totta kai, kun sä hyppäät tommosen kaverin kyytiin, niin sit treenataan. Ja silloin mä opin, niinä 4 vuotena mä opin eniten itsestäni ja reenistä, kun mä Peterin kanssa reenasin. Mä tajusin sen, että vaikka mä olin kuin saatana väsynyt ja me tehtiin tuplareenejä ja supersarjana reenejä, eli aamupäivällä selkää illalla uudestaan. Niin sama leisryhmä. Vaikka mä painoin siellä krampissa selkä, eli mä aloin kävellä kädet ylhäällä salilla, koska se kramppasi, mä pistin kädet alas. En minä joutunut ylikuntoon. En joutunut. Mä tein väkisin ihan helvetin alilääkityksellä. Peteri peräsi niitä kaikkiin. Ja on vittu, hyvin meni. Ei mitään ongelmaa. Ei se... Mä opin siinä hirveästi, miten paljon se kroppa kestää. Sen takia mä uskallisin nyt tuossa dietillä vetää reenimäärät ihan taivaaseen, vaikka alikaloreilla nukui huonosti. Että se on ihan turha pelko, että kuntosaliharjoittelulla pääsee ylikuntoon. Tää ihan vittu pitää tehdä jotakin tosi kuumeessa reenata tai mä ei nukkua että... ollenkaan. Alhainen rasvaprosentti, koska sulla on silloin energiavarastoa tavallaan ottaa, niin kuin ottaa sitä energiaa sieltä rasvasta. Eli jos olet rasvaton, niin sitten se ravinto on niin vähän, niin se alkaa syödä lihasta, se alkaa syödä palautumista. Silloin se on ehkä niin kuin mahdollista, mutta se tarkoittaa, että sä oot kisadietillä, kisakunnossa ja sä painat sitä näännytystyylisesti jo sitä diettiä, että siinä vaiheessa sun ravinto ja rasvavarasto, kaikki, niin kun sulla ei enää ole resursseja sun kehossa mitään palauttaa, niin siinä vaiheessa tapahtuu enemmänkin. Tai jos tulee joku, että niin uni ei vaan toimi, että sä et vaan pysty nukkua. No niin, uni nyt menee mulla ainakin tosi herkästi, mutta mä katsoin Peterin 2 kisadiettiä. Ihan hyvin tuo paino menemään. Ei ollut ylikuntoa näkyy missäkään, kun vedettiin edelleen tuplareineja dietillä. Kun se oli vielä tosi kireä kilpailija. Niin se konttasi salille suurin piirtein ja sitten sai intrahiilarit siihen. Se oli räjähti käyntiin kuin äijä ja sitten kontta selvettiin se. Se koko dietti, mä ainakin perustan kaiken sen intrahiilariin. Sitä ei tätä, ja varsinkin kovaa dietillä, ei jumalauta, sitä ei saa tiputtaa. Se on se, millä sä menet sen reenin läpi. Jep. Ja se hyöty siitä, että sä oot ihan alikaloreilla, että helvetin väsynyt. Ja me tekee väsynnän reenin. Onko se reeni tarpeeksi tehokas ylläpitämään sitä lihasmassaa dietillä vai ei? Vedät sinne intrahiilari, vedät vittu kun kielivyön olla, kun saatana huomista ei olisi se reeni. Sä ylläpidät sen lihasmassaa sitä kovalla reenillä. Sit sä meet takaisin diettimoodiin sen jälkeen. Intrahiilari ei niinku... Se ei ikinä pitäisi pudottaa pois. Ei offilla, ei vaikka se olisi puuron ennen saatana, niin se kuitenkin blokkaa kortisolia ja nostaa verensokerit. Sillä on aina hyötyä. Ja se fokus, se pelkästään se, että kun sun verenskadoossa sä keskityt, sä et ala niin haahuilemaan ja pitää treenata, vaan se fokus, se pitää sitä intensiteettiä. Siinä on niin monta maagista tekijää, niin kuin Mike äsken mainitsikin, että mä oon ihan täysin samaa mieltä ja mä teen just, niin kuin, mulla on aina se pre, intra ja post, niin se on se pyhä kolmio. Ja jos se pre ja intra on vahva. Ei sillä palkkarilla enää juurikaan mitään merkitystäkään enää siinä vaiheessa. Et joo, mulla samoin, niin. Et se palkkari mulla palkkari ollut vuosi. Mm. Mulla... Siis se pointti siinä on se, että jokainen voisi kysyä itseltään dietillä, että miksi sä menet treenaamaan? Ja olisi kiva tietää se vastaus kaikilta, jotka ei käytä intrahiilaria. Ja reeni ympärettä ottua täsmäravintoon. Olisi kiva tietää se vastaus, että miksi sä reenaat tietyllä? Niin mitä niiden vastaus on? Onko se, mä yritän kasvattaa lihasta tai pitää lihasta yllä tai polttaa rasvaa. No rasvan poltto olisi kuntosaliharjoittelu ihan turhaa. Polttaa kuin 200-300 kaloria, jos sitäkään. Mutta jos sä menet sinne juosten kusten tekemään sen reeni, kun sä et jaksa kunnolla, estääkö se lihaskatoa ja tuoko se lihasta yhtään lisää?
siinä on se merkittävä niin kuin pointti, miksi se sokeri on sillä hyvä. Jos sä vedät itse semmoiseen moodiin sillä 30-40 grammaa klusteritekstiiliä nopeita sokeria, sä vedät siellä oikeasti helvetin tehokkareeni, josta on varmasti hyötyä siellä lihaksikuvassa purkamiseen, sen estämiseen, että se ei valkuvassa ja pureta siellä energiaksi. Se koko pointti siinä on. Dietillähän ei kukaan kasva, mutta siellä pitäisi estää kaikki lihaskato, mitä pystyy. Kyllä dietilläkin voi kasvaa, mutta diettiversiot on erilaisia ja se ei välttämättä tarkoita, että sä oot 7 päivää viikosta edes dietillä. Mutta kyllä toi on se. Elikkä sä opit treenaamisessa tosi paljon natukautena Vileniuksen kanssa. Eniten Petterin kanssa, joo. Ja milloin sä sit aloitit, niin kun sä otit sen korvaushoidon ja milloin tällainen, miksi tää päätös tuli silloin, niin kun, että sä havaitsit, että sä olit ollut niin pitkä jo ilman, niin... Mä mittasin testot 39-vuotiaana. Ja ne oli kaikesta huolimatta, vaikka mä olin myrkyttänyt silloin aika 10 vuotta aikaisemmin, tosi paljon. Ne oli keskellä viitteet. Eli mun luontaiset testit oli kuin normaalilla nuorella miehellä, täysin keskellä viitteet. Sitten me ruvettiin reenaamaan tuplareineja Petterin kanssa. Mä menin edelleen siinä natikkana. Sitten mä menin muutaman kuukauden päästä mittaamaan uudestaan. Mä halusin tietää, että mitä käy tämmöisessä reenissä testosteronilla. Ne oli 30% dropannut alas, koska mun paino oli myös samaa tippunut. Siis kiristynyt helvetistä. Niin sitten mä päätin, että okei, haluanko mä reenata löysästi 4-5 kertaa viikossa ja pitää testot normaalina, vai haluanko mä tehdä tätä, missä mä tykkään, vetää kielivyön alla täällä huippukisaajien kanssa reenejä ja otan sen teston korvauksen. Mä päätin ottaa sen korvauksen. Ja se on sillai mielenkiintoisia havaintoja siinä tuli. Tuli kaiken näköisiä juttuja silloin. Esimerkiksi mulla oli vähän päässyt kynoon tulee silloin aikanaan. Silloin 7 vuoden aikana. Ne katosi 10 vuoden aikana kokonaan, itse asiassa ensimmäisen 4 vuoden aikana häipy. Ja mä otin silloin, muistaakseni 500 milligrammaa, ei kun he otan 7 päivälle susta. Joo. Ja kynot aktivoitu. Takaisin. 1 milli viikossa. Sitten mä kiristyin siinä helvetisti, niin yhtäkkiä 5 päivän välein otettuna kynot häipä. Eli se estrogenin määrä, mikä rasvan mukana ja aromatasientsyymin määrä rasvan mukana, tippuu merkittävästi, niin häipy kynnykin. Kireenä niin se on se konversio on samanlainen. Siellä ei ole niin paljon vastaanottavaa tavaraa. Mä oon niin, huomannut myös sen, että kun mä aloitin bodaa ja käyttää aineita, niin mun keho aromatisoi ja loi prolaktiini paljon enemmän kuin mitä nyt. Että keho tottuu kaikkeen. Nyt se niin tietää, mitä se tekee sillä testolla ja nandrolonella enemmän. Ja ei tarvitse käyttää niin tuorkuttomia määriä antiestrogeeneja ja kapasareita että enää. Sulla on suhteellinen lihasmassa korkeampi sen takia, se rasvan määrä on suhteellisesti pienempi. Ja estrogeeni elää rasvassa, aromataan se ensimmäinen niin rasvassa. Niin sulla on se pienempi määrä siellä sitä tavaraa, mikä on valmiita tappamaan sen androgeenilituotannon siellä. Et sen takia testoiskin pitäisi aina pysyä siinä linjassa, että se ei käänny. Sen sijaan, että nakuttaa vitusti ja sitä aina jep. Ja tosi monesti huomaa sen, että jengi hyppää vaikka korvaushoidolla, niin sitä alkaa sanoa, vittu mua panettaa paljon enemmän kuin kuurilla. No okei, okay, vedit se vähän liikaa, se alkaa blokkaamaan, se alkaa tuomaan haittavaikutuksia. Ja ehkä sä kehittyisit paremmin pienemmin määrin, sulle ei tullut sivareita. Et tosi monesti näkee, kun mä oon nyt tää testotimoille laitetaan hirveästi viestejä steroidikuureista sun muusta, niin tosi paljon kuulee kyllä, tiedätkö, että ihmisten kuurimäärät on järkyttäviä, tiedätkö? Niin kun... No ne on joo, mä oon kattonut noita, että nuoret kaverit, 800 mg trembolonia, niin mä sanoin, että hei... Siis ihan sairaista, on niin, tosi monta tullut. Mä haluaisin nähdä, reenaatko sä oikeesti niin, kun oot sä niin kova jätkä reenaa, mutta sä nyt 800 mg treeniä. Niin mihin vittu sä tarvit? Sitten katsoin treenijuttuja, jos sattuisi olemaan näkyvä. Todennäköisesti 5 kertaa viikossa semmoista vitu juostikustuureeni.
800 mikromaa treeniä, sä voit treenaa vittu kuin mielipuoli. Mä palaudut vitun kaikesta sille. Ja voit tehdä ihan mitä vaan. Niin, tota, jotain kohdat myytipuheet Trembalonen, mutta siis se on, älkää sitä utsukun, se on pahin, mutta siis se on pahin mahdollinen myrkky. Se satuttaa teitä eniten, se pilaa teidän henkilökohtaista elämää. Ja niin kun, se on pahinta myrkkyä. Se on hyvä 4-5 viikkoa ne kehonrakennuskisoja, tiedätkö? Mutta ei välttämättä edes kasvukaudelle. Ja tosi monesti näkee, että jengillä on niin kun järkyttäviä roinakuureja, mutta siinä mä tiedän naturaalinaisia, jotka on niin kun mallikkaampia ja isompia. Niin se on vähän sellainen, niin kun, että dude, you know? Niinhän, sun reenit on kohdallaan ja sun syöminen on tarkkaa. Niin 100 mg trempoloni antaa semmoisen vasteen, että se riittää jumalalta joka tahansa, kelle tahansa. Kyllä. Mutta sitten tämä nuorten näköinen aivan älytön testosteronin kyttääminen on mun mielestä vähän... Joo, tämä on uusi buumi. Joo, ja nyt multa kysytään niin usein testoboosterit, ripulus tämmöistä. Mä oon yrittänyt tämän selittää, mihin ratakiskosta kun saatana ihmisille voi selittää tämä. Ne ei vitun toimia, vaikka ne toimisi, ne ei toimi silti, koska se koko idea on täysin mahdoton. Eli jos testopuusteri, oletetaan, no hänen ehdi toimi. Ne ei nosta hevo yhtään mitään. Okei. Oletetaan, että toimisi oikein kunnolla. No siinä kävisi niin, että kun saa tästä testopuusteria, niin keho kääntää sen ylimääräisen estrogeen. Se käy niin kuin nuorille miehille murrosiässä. Tulee finnejä, kynäkomasta ja saattaa tulla vettä, äkäisiä oloja. Eli se kääntää estrogeeniksi aromataasin kautta ylimääräisen testosteron. Näin keho toimii. Ja jos se taas ei toimi, niin kuin se ei toimi nyt, niin se nostaa niin marginaalisesti, sillä ei mitään vitun merkitystä. Mihin helvetti se? Liikahtaako se 0,5% ylösmaalaisi? Ei sillä ole mitään merkitystä käytännössä. Niin vaikka ne toimisi, niin ne ei siltikään toimisi, vaan ne kääntyisi sua vastaan. Ja kun ne ei toimi, niin ne ei toimisi. Vaikka ne sanotaan, että toimii prosentin verran nostaa, sillä ei ole mitään merkitystä. Yep. Eli ne on täysin rahan haaskoja. Mä saan tosi useasti, säkin varmaan saat näitä viestejä, että hei, mun STS oli 12-13, mut mä oon 22-vuotias, niin pitäisikö mun odottaa korvaus? Se on viitearvoissa. Se luokitellaan sillä, että se on normaali määrä. Täytyykö se olla 30? Ei. Heitteleekö ne arvot? Kyllä. Mitkä tekijät vaikuttaa ruokavalioon, uuniin, treeni, bla bla bla. Mittaile useammin. Käy vaikka puolen vuoden tai 3-4 kuukauden välein testeissä, katso mihin se liikkuu, koita nukkua, en mä pidä itseasiassa huolta, treenaa, aktivoidu, on niin sanotusti alfa, se vaan vaikuttaa valitettavasti tähän. Katso mitä niille arvoille tapahtuu, liikkuuko, mutta jos ne on viitearvoissa, niin et sä tarvitse silloin. Ja mä en lähtisi varsinkaan 20-vuotiaana, 22-23-vuotiaana välttämättä jonkun näin tyhmän syyn takia laittamaan ulkopuolista testosteronia itsensä, koska sillä on monia erilaisia vaikuttavia tekijöitä, mahdollisesti myöskin se, että saatat menettää sun hedelmällisyyden. Usko tai älä, se voi tapahtua, että saatat pari milliä testoa, ja se voi laukassa sun kehossa semmoisen efektin, että sun hedelmällisyys jähmettyy pois. Joo, sä oot 22-23-vuotias ihminen, sä et välttämättä halua lapsia, mutta mitä jos? 5 vuotta eteenpäin, tapaat elämässä naisen, menet naimisiin, viet sen alttarille, nainen haluaa lapsia, biologisia lapsia, yrität antaa niitä. Ei, hetkonen, ei mulla nousekaan enää, tai mä en pystykään enää tehdä omia lapsia, koska mä ajattelin silloin nuoruudesta tämän, koska mä halusin saada penkistä tuon, tai mä ajattelin, että mä tarviin tämän. Eli kun tuon siirtymän niin sanotusti tekee, niin siinä kannattaa oikeasti olla aika niin kuin valmis niihin vastoinkäymisiin, mitä siitä mahdollisesti voi tulla. Ja jos heittää mällit pankkiin. Mutta kuka sen tekee oikeasti, ei kukaan. On nimittäin yrittänyt puhua ihmisille, että käykää tekemään, mutta ei kukaan kestä tekemään. Mutta joo, jos mä kerron mun kokemuksen siitä, niin ei kukaan mene sinne. No kerro. Mä oon käynyt. Okei, kerro. Joo, mä menin semmoiseen juttuun ihan vaan mielenkiinnosta. Ja mä menin sinne ja mähän teen vittu mitään, miten se toimii. Sinne vaan törätät sisään ja... No, varmakin ihan aiheesta sinne oli valittu niin vitun spurkun näköinen äijä, kun olisi Hakaniemen sillalta revitty. Siis niin vastenmielisen spurkun näköinen äijä, parta ja tukka sekasi ja näytti, että se olisi niin kuin ihan ojasta revitty kaveri, joka antaa sinulle sen vitun kipo.
Ja mä ymmärrän, että siinä on semmoinen purkunut jäijä, että jos se hyvä näköinen nainen, niin kaikki on, tuutko jeesaa mua tai muu. Sitten se sanoi, että mene tuonne koppiin, miljoona koppi, no mä menin siihen ensimmäiseen koppiin ja sitten mä tajuan siinä vasta, vittu se äijä on tuossa seinän takana. No siellä on semmoinen tabletti, semmoinen Androidin tabletti. Vittu lagaa helvetissä ja siinä näkyy selaushistoria, mitä muut on kattonut. Kun se pornosi muuta auki siinä. Siellä on kaikkea homopornoa, kaiken näköistä jengi kattonut. Mitähän vitu jengi täällä käy? Sitten sä alat lapastelemaan siinä kattoneita väsynyttä pätkää. Ja eihän se ole mitenkään siinä vaiheessa, mutta kun sä kiikutat sen vitun kipon siinä samalle vitus purkulle, poske punaisena, joka tietää, että vittu, se on ollut tuossa seinän takana koko ajan, sä oot vittu veivannut tattia. Mä sanoin suoraan, että vittu mikä erikoinen kokemus mulle tää oli. Jätin sen kipon siihen lähielevettiin. Mut siis on mäkin tämän tehnyt ihan täysin samaa kuvio kolme kertaa itse asiassa. Mä olin niin vittu vastenneet. Joo, ei se ole sellainen, että no niin, katsotaan joku lempiklippi ja katsotaan vähän juonta ja ei, sä vaan hoidit sen tehtävän. Mut siis kävit sä testauttaa mällit vai jäädytit sä mällit? Voi testaa. Joo, mäkin on testannut kolmesti mällit. Aina kyllä ollut hedelmällistä, että No, on kolme kertaa käyn itse katsomassa, niin kyllä joo. Mutta tästä nuorten testoista, niin se, että niistä näkee kauheita vaivaa, niin se kortisolieritys on aika moista sitten loppulepiä stressaa. Niin sen vaivan näkeminen aiheuttaa enemmän negatiivisia kuin se hyöty, mitä sä mahdollisesti siitä saat. Niin se nettovaikutus on miinuksella anyways. Ja jos te mietitte nuoret siellä, jotka mietitte, mun testot on tää alaviitteessä ja voiko mä saada lihasmassa, no menkää katsoa Classic Bodybuildingin kilpailuja. Ne jätket on varmaan nollataulus kaikki siellä kisadietin lopussa. Aika hyvin niillä on massaa silti. Niin kyllä, sit kun sä oot noita isompi, niin rupeaa valittaa sitten testoissa. Kyllä ne siellä pysyy, jos et sä juo alkoholia, polta tupakkaa, reenaat sopivan kovaa, et liian kovaa, et tietää liian paljon. Ja nukut hyvin. Kyllä ne linjas pysyy siellä. Ja se, jos ei nyt kikkeli enää toimisikaan tämmöinen valittaa polille sitä, mutta muuten niin hei, come on, lopettakaa. Mekään reenaamaan, käyttäkö se aika sinne? Siellä on niin kuin, no hyvä töistö, Timo puhuu, mutta siellä on niin kuin naturaali bodaaminen. Siellä on niin kuin se käsitys, että mäkin olen treenannut useita puolivuotisia natuna. Ja joo, olen käyttänyt ehkä korvasoitoa, mutta se korvasoito on se, mä laitan millin kuukauteen. Tiedätkö, kun ei oikein jaksa, että se on niin kuin, ehkäpä huonompet laittaa siinä vaiheessa niin vähän se. Mutta siellä on niin kuin unohtunut ihmisen. Aina niin kuin, että no mä oon käynyt tässä paljon, pitäisi vetää kamaa. Tai täällä niin kuin, dude, missä sun inspiraatio, mikä ruokavalio sulla on? Ihmiset käyttää roinaa, mutta ei katsoisi mitään syömisten perään. Niin kuin, että se on aina hirveän sellainen, niin kuin, no kyllä mä vähän jotain tolleen, vähän koitan pitää protskuun saada. No, sä vähän teet sinne tänne, mutta sit sä haluat ottaa myrkkyjä. Niin kuin, että se on vähän surullista. Niin ja sitten treenaaminen on semmoista. Selkä treenit on yhden käden taljariikkeitä. Ja jalkakyykkytanko on melkein jäätynyt ja hämääkin kasvaa siinä. Ja tämmöistä niin. Jalkaren koostuu reiden ojennuksesta. Joo, sissikyykkyä ja bulgaarialaista. Kyykkyä, jumppapallo selän takana kyykkyjä. Joo, että jos se reeni on semmoista, että sitä tekee fitnesstytökin kovempaa, niin... Ja tää ei ole mikään vitun karrikoitu läppä, tää on ihan totuus. Ihmiset treenaa liian löysästi, väärin, liian kevyllä liikkeellä. Semmoisia moniliven liikkeet käyttäviä kavereita ei ihan eri... Mä olin tossa treenaamassa yksinä yksi päivä ja Pettilä valmisi siellä ja... Se oli yksi kaveri, joka teki etukyykkyä. Joku 140-150 kiloa. Ihan pohjasta. Komeit toisto joku 6 kappaletta. Muutenkin mä en mene sanoa sille jätkälle, tuo on hienon näköisiä kyykkyjä. Että on ihan kiva nähdä, joku reeni. Enkä mä nyt sano, että siellä ei majossa moni reenaisi, mutta kyllä siellä vähän näkee välillä joka salilla semmoista, että kyllähän tuossa kannattaisi varmaan kulmasuutuuttaa toisiin tilalle. Vaakapressiä, missä maataan selälleen, niin mene nyt vittu edes oikeaan pressiin. Joo, siinä vähän sellaisia niin kuin
kaunistellaan ja hifistellään ja tehdään tosi mielenkiintoista tieteellistä treenaamisesta, joka on loppupeleissä aika yksinkertaista. Nosta sitä kulmasuutta, tee leukoja. Siis me tehdään edelleen niitä ihan perusliikkeitä. Ja IFBB Pro, mistään olympia, tekee ihan samoja juttuja. Mutta sitten tosi nopeasti, kun joku salimarkku menee salille, sen täytyy tehdä ylätalia, tai hauis kääntyy ylätalissa niskan takia, tiedätkö, yhden kädellä kerralla. Niin... Se on tosi niin. Paljon tätä. Se on vähän sitä, että liikaa tietoa. Liikaa tietoa, se on se ongelma, joo. Ja tieto lisää tuskaa ja se jotenkin se tulee se ihme nipsutilla päässä, että sitten niin kuin, mä tiedän yhden kilpailijan Suomessa, joka kilpailee SM-tasolla, niin mä en edelläkään ymmärrä, miten tämä on mahdollista, että se ei vapaata kyykkää. Hän sanoi itse, että hän pystyy kyykkään vapaata. Mutta koska valmentaja on laittanut, hän tekee kaiken mahdollisen muun, mitä ihmeellisempiä liikkeitä, mutta ei vapaata kyykkää, ja hänellä on huonot jalat. On vaan herännyt kysymys, miksi et koita? Koita edes, Herran Jumala. Koska se todennäköisesti on se, millä ne kasvaisi, jos ne ei muuten kasva. Niin, et sä niinku ilmeisimmän jätät koittamatta, niin on vähän ihmeellistä. Suomessa on paljon semmoista, että koitaan viritellä kaikkea, mutta sitten edessä on vastaus, että sitä ei niinku nähdä ollenkaan. Et miksei joku selkä kasva, niin ei niinku nähdä sitä kulmasta tankoa, T-tankosouta, ei nähdä alatali ja ylätali, nähdään vaan kaikki taljet ja tämmöiset. Sitten ihmetellään, kun ei lihakset kasva. Mm. Kyllä se perus monien liikkeet pitäisi aina olla mukana. Aina reenin perustaja että treeni perustuu niihin liikkeisiin. Sitten jos haluat ottaa sitä pulloveria sinne loppuun tai alkuun vähän lämmittää, niin that's fine, mutta älä perusta sitä siellä kajakkisoutu yhden käden juttuihin sun muihin. Et tosi paljon näkee sitä. Koitetaan treenaa sille, niin kun, mikä tuntuu kivalle. Tämä tuntuu hyvin mun selässä, mutta se tuntuu hyvin tai kivalta sun selässä luultavasti sen takia, kun se on niin tehokasta. Se, mikä on epämiellyttävää, tuntuu luultavasti epämiellyttävältä sen takia, koska se on niin saatanan tehokasta. Haakkikyykky tuntuu vitun epämiellyttävältä etureissa. Miksi? Koska se on niin saatanan tehokasta. Tämä reidin ojennus tuntuu paljon kivemmalla. No niin, minkäköhän takia. Niin on aika hyvä tämmöinen hyvin inhorealistinen sun neuvois, että jos liike ei satu mihinkään muualle, niin se ei ole kovin tehokas sinne. Eli mikä tahansa liike sattuu paljon muuallekin kuin kohdelihakseen. Meepä penkkipunnertaa. Onko sulla rinta, mikä sulla tuntuu? Ei. Käsis. Vittuu kädet, joo. Meepä kulmasoutaan. Mitäs kulmasoutu? Missä sulla tuntuu eniten? Alaselkä, vaikka se tuntuu alaselkä, lapsessa. Joo. Kyllä, no niin, alaselkä. Kyykky, missä tuo sattuu eniten? Alaselkä, forkut, olkapäät vääntää, vittu, pohkeisiin sattuu, takaisin pakaraan sattuu. Mikä tahansa iso liike, ei sen pidä tuntua kohdistetusti siellä, mitä reilataan. Niin moninivelliike. Niin. Ja sitten ainoa, ja sitten kun me annetaan sinne spesifinen liike, vaikka seal row, annetaan kohdistettu liike. Sekin tehdään väärin. Vaikka se on tehty sitä varten, että vedä se kyynärpäät ulkona rintaa kohti. Silti vaikka se on tehty siihen se liike, niin jengi vetää sen viistoon latseille tuonne myötävään kohti. Jos ei ole mitään järkeä, koska kulmasoutu on vitusti tehokkaampi sama liike isommalla kuormalla. Niin seal ropein onnistutaan tuhoamaan tekemään sekin vielä väärin niin, että siitä ei ole mitään hyötyä yhtään mihin. Seal row ei ole latsiliike, se on eristävä keskisään liike lapojen supistamiseen ilman minkäännäköistä elastista tai heijausenergiaa, liike-energiaa. Sitä ei saa tehdä. Siis mitään järkeä tehdä sitä vyötäröillä, koska sä voisit tehdä saman asian isommalla kuormalla alataljassa. Ihan saman asian. Vetämään tuolta ja painamalla vyötäröä kohti. Ihan samat alataljassa leveällä. Miksi sä tekisit se siirron, kun se on vähemmän kuorma? Tai ehkä tähän voisi ottaa vielä paremman esimerkin flies, tämä ristikäs talja, ja sillä tämä punnertamaan, tiedätkö näin? Koska flies nimenomaan on yksittäisniveliike, että sä otat se kyynärnivelen pois sieltä, ja sä kohdistat se vaan rintalihakselle, että siellä etulkapäin ja ojentaja ei tee työtä, niin sitten silti aina punnertaa ja käytetään sitä ojentajaa siinä. Niin siinä menee sitten se eristävä vaihe siinä. Se on vähän sillä, että
se semmoinen niin kuin terve maalaisjärki loistaa poissaolollaan niinkin yksinkertaisesti kuin podaus. Loistaa niin poissaolollaan? Mä tykkäsin tosta, mitä sä muotoilet. Niin jos sanotaan, että podarit on tyhmiä, niin kyllä se joltakin osin pitää paikkansa. Jos puhutaan kaikista, jotka on treenaa, niin ne on podareita. Kyllä se pitää paikkansa sikäli, että on ne vähän semmoisia vakkiintuneita tiettyjä asioita. Tämä ei voi toimia, koska tätä ei ole koskaan todettu itsellä. Ja tämä muu sanoo, joku sanoo noin, niin se on pakko toimia minullakin. Mutta ei mekään myöskään tiedetty, kun me aloitettiin. Me ollaan tietämättä. Niin. Jos mä aloitan nyt frisbeegolfin, niin mä en vittu tiedä hevon vittukaan, miten sitä vittu kiekkoa pitää heittää. Ja sitä katsotaan mun tekniikkaa, niin sä vittu Timo, miksi sitä on saanut, kun en mä tiedä. Sitten taas, jos mä menen etsimään eri paikoista informaatiota, niin sitten se varmaan vähän tuolta, no mä opin myös virheitä vähän tuolta, ja sitten se on sekasikio. Että se on vähän niin kuin mitä tietoa on liikaa saatavilla nykyään internetin välityksellä, kuka tahansa pystyy esittäytyä asiantuntijana nykyään asiassa kuin asiassa tosi helposti. Ihminen on tosi myötäilevä, okei, toi tietää, mitä se puhuu. Niin, ja kaikki haluaa esiintyä jollain tapaa erikoisena. Keksitään pyörä uudelleen, tehdään sitä oma versio, tuodaan sitä esille. Niin, se on ehkä se ongelma tällä hetkellä sosiaalisessa mediassa. Että kuka tahansa nikkeä jonne voisi olla esiintymässä ja jakamassa tavallaan vääränlaista tietoa. Mä en ole sun valmennuksen luonnollisesti, kun mä en kenenkään valmennuksia käytä, niin katson, mutta mä en tiedä, onko sulla TESin aloittelijan paketti, joka ei ole aloittelijan paketti sen kuuloisesti, vaan heavy loadin, heveä reenejä isoilla liikkeillä. Ei mitään eristävää, ei mitään kikkailua. Kyykkyy, maastavetoa, punnerruksia, kulmasoutui, alatalle, ylätalle, ei mitään, mulla on ei hairouta. Mulla on toi. Mulla on, siis, ja se alkaa sille, että aluksi 3 treeniä, koska se keho menee shokkiin, sitten 4 treeniä. Ja se aluksi toistut vähän korkeammalla kyykyssä, koska sä et osaa kyykkää teknillisesti edes myöskään oikein 5-6 heti, vaan aluksi kyykätään 10-12, sitten se tippuu 8-10 ja pikkuhiljaa se edistyy ja okei, sitten tulee yksi uusi liike sinne sekaan lisää, eli se on kyykkyy kulmasotu pystypunneudesta tangolla jopa seisten, että sä nyt keskivartaloa tukea vahvistaa niin kuin tämän kaltaista treenamista, sitä se pitää aluksi olla. Se pitää olla älö yksinkertaista, hyvin toki teknisesti suoritettuna, että niin hyvin kuin sä osaat ja opit sit hiljalleen liikkeen momentit ja minkälaista voima käyrät siinä liikkeessä sun lihaksista ollaan. Että eihän se mene niin, että jalkakyky on kaikista nopein ylhäällä, tai se voi olla niin, että sulla on vahvempi pakarasosta, se lähtee kiihtymään. Sä opit itsestäsi paljon siinä, kun sä teet niitä moninivel liikkeitä, mutta kun se nykyreeni on aloittelija, pistää reenaa liian kevyesti. Ne tekee semmoista höpö, että aina raataan siihen ihan ikuisesti vihattuun sanaan pitäisi kieltää tuntumareenaamista. Eka haetaan, että tunnetaan se lihas. Ei se ole vitun lihasta, mikä tuntuu. Niin, ei se ole massa, niin. Mitä tuntee. Ei se ole minkään. Mä muistan, kun mä aloitin reenaamisen, mä ylätaljaa tehtiin ja mä en tuntenut mitään mun selässä. Mä en ajatellut siitä mitään. Mä ajattelin vaan, että tämä pitää näin tehdä. Mä tein sitä ja mulla on helvetin hyvä selkä. Sitten kun mä aloin kasvamaan, niin mä huomasin, että tähän alkaa tuntua täällä. Niin, varmaan kun mulla on lihasta, mikä tuntuu. Niin, että lähdetään hakemaan. Jos et sä tunne sitä kevyttä painoa, niin et sä voi ikinä käsitellä isoa painoa. Esimerkiksi sitä, kun monet opettelee kyykkyä tangolla. Eihän se ole sama asia, kun sun niskas on saatana 20% maksimista. On aivan eri asia. Että sä voi harjoitella tango harjan varrella kyykkäämään, kun siellä ei kuormaa siellä niskassa. Niin sä et voi myöskään tuntumarinilla harjoitella reenaamaan isompia liikkeitä. Sä et valmista itsees pulloon verran, sä et valmista itsees kulmasoutamaan millään tavalla. Se on aivan eri liike. Vaikka kaikki selkäliikkeet simuloi ja emuloi pulloveria. Latsin liikerata on semmoinen. Mutta sä et voi kuitenkaan suoranaisesti pulloverilla tuoda massaa ja voimaa tiettyyn liikkeeseen. Samoin kuin penkkipunnerukseen ei oikein saa voimaa flysseilla, vaikka se saat lihasta massaa, joka hermotetaan siinä punneruksessa toimimaan paremmin, joo. Mutta se voima ei lisännyt penkissä sillä tavalla, kun se
lisääntyy liikerataa tekemällä, jos on useampi lihas tekemässä. Niin kyllä se nykyreenaaminen on, ja vaikka tästä puhuisi kuinka paljon, niin tiedätkö mikä se vittumaisin idea meidän kannalta, kun haluttaisiin kaikki reenaus oikein? Mutku. Niin, jengi ei halua, vaan ne haluaa tehdä sitä hirveän vaikeaa ja tieteellistä ja monimutkaista. Ja vittu niitä tyyppejä, jotka sarjan jälkeen pistää vihkoon, mitä tuli tehty. Ootkohan sä nyt aivan absoluuttisen varma, että sulla on nyt sama mindsetti, sama ruokailu, sama nukkuminen, sama mielentila, yhtä tehokas sarja, yhtä play efforttia, että sä voit verrata jotenkin viime viikon sarjaa tähän sarjaan? Ootko ihan varma, että sä et olis viime viikolla saanut enempää? Ootko ihan varma? No kyllä mä oon kehittynyt, varmaan tein 12 enemmän. No voi vittu. Jos olisi joku ollut katsomassa sun vieressä, teepä nytten kovaa, tuossa naisen katsoi, olisi tehnyt vittu 15 enemmän viime viikolla. Että se vihkon käyttäminen ja muu semmoinen ylianalysointi ja ylitieteellinen lähestyminen reenaamiseen on niin iso jarru ja niin katapolisesti lihaskasvulle kuin olla voi. Mä teen tälleen mun HC-valmennettelun. Mulla on kaksi erilaista valmennusta. Normivalmennus ja HC-valmennus. HC-valmennuksessa saan tosi paljon mun aikaa, efforttia. HC-valmennuksessa mä katson mun valmennettavien treenejä. Elikkä niillä on vaikka 5 liikettä ja vaikka 3 sarjaa selkäreenissä, niin mä pyydän, että kuvaa yksi treenisarja per liike. Älä kaikkea, koska sen kameran säätämiseen sun menee aikaa. Mä en halua, että menetät intensiteettiä sen kamerapelleilyn takia, mutta kuvaa yksi. Ja me sen verran sä menetät intensiteettiä, että sä asetat sen kameran, kuvat sarjan, treenin jälkeen lähetät jokaisesta sun liikkeestä yhden sarjan mulle, ja sitten me analysoidaan se ja katsotaan. Ja kun sä lähetät ensi kerralla, niin me katsotaan, okei, sä teet 10 toistoa 100 kiloa tätä liikettä. Sä teet taas 10 kiloa tai vaikka 19 100 kiloa. Sä menetit toiston. Hei, miksi mä kehityn? Mähän tuu heikommaksi. No mut hei, kato. Tässä tokassa, jossa sä teet 19, niin se sarja itse asiassa kestää 25 sekuntia pidempään, kun sä jarrutat sitä penkkiä ja kontrolloit, sä otat sen alas asti isommalla liikeradalla, sä selvästi supistat sun rintalihaksia, etkä työnnä olkapäätä eteen, sun tekniikka on parempi, sun time under tension on parempi, sä olet kehittynyt monella eri aspektilla, tekniikan puolesta, time under tensionin puolesta, joo, sä teet toiston vähemmän, mutta sen takia, koska sä teet niin helvetin paljon tehokkaammin, niin ne sun toistot korreloituu varmaan 2-13 huonoon toistoon, mitä sä teet edellisellä viikolla. Eli jos sä vaan kirjoitat ne toistot ja sun muut sinne, niin se kertoo määrän, mutta ei se kerro tekniikkaa, ei se kerro aikaa. Että tää on se, mitä mä käytän HC-valmennuksessa. Toki ne vitun tripodit voi vituttaa jotain, joskus siellä salilla on ruuhka ja näin, ja aina ei pystykään kuvaa, mutta jos on semmoinen tilanne, semmoinen juttu, että hei, treenikaveri, kuvaa mulle yksi sarja, ja mä lähetän ne valmentajalle sen jälkeen. Mä pääsen itse analysoimaan, missä sä voit myöskin laittaa jokin pilvipalvelu talteen, ja sä voit seuraa niitä sun tekniikkakehitystä ja kuormakehitystä vuosienkin edetessä. Et se on yksi hyvä työkalu, mitä nykyään älypuhelimilla voi käyttää, mutta älkää tehkö sitä puhelimesta osa teidän treeniä. Mulla on aina esimerkiksi, kun mä kuvaan mun sarjoja, mun puhelin on lentokonetilassa. Mä en saa WhatsApp-viestejä, mulla ei tapahdu mitään, ja mulla musiikin tapahtuu toisesta puhelimesta. Ehkä mulla on kuvauspuhelin, siinä on se on lentokonetilassa, se on kamera päällä, astan kameran tai treenikaveri asettaa kameran, painaa play, mä toteutan sen. Eli mä oon saanut sen toimimaan sillä, että se ei häiritse mua omalla salillani kyllä näin. Mutta toi on yksi hyvä tyyli, mitä sä voit seurata sun kehitystä ja oppia olemaan parempi. Koska jos sä sanot, että no, kyllä mä nyt osaan treenaa, no niin, okei, sä tarvitset apua, sä oot mestari tässä asiassa. Jopa maailman mestarilla on valmentajat, jotka opettaa niitä treenaamaan paremmin. Jos sä vaan päätet, että kyllä mä nyt osaan, niin se on ensimmäinen semmoinen kompastuskivi, että okei, nyt kehitys ainakin loppuu tohon pisteeseen. Sä oot tolla tasolla. Jos et sä hyväksy, että sä voit oppia paremmaksi, niin se on siinä. You know? Joo, ja tossa 10x10 esimerkiksi vaikka ylätaljaa paperilla voi tarkoittaa ihan mitään. Se riippuu, miten sä teet sen. Määrittää sen, toimiiko se 10x10 ylätaljaa. Se on aina, porukka ehkä vähän liikaa luulee, että nyt mulla on huippuohjelma. Nyt mä kasvan. Ei, sä kasvat sillä tekemällä sen. Ja tekemällä sen helvetin hyvällä effortilla niin, että se effortti laitetaan siihen sarjakohtaisesti. Eli jokainen sarja otetaan niin maksimi effortilla, kun sä pystyt siihen viitekehykseen, mitä annettu. Koska 10x10 voi olla semmoinen, että juosten kusten liian pienellä painolla tehdään 10x10. Toinen tekee sen niin, että se meinaa kuolla viimeis toistossa. Kumpikin teki 10x10, kumpi kasvaa? Se, joka teki melkein kuolemaan sen sarjan. Ja miksi niin tämä... Että... Sori, jatka vaan.
Että se justi se videointi on sikäli hyvä, että siellä nähdään, mulle tulee paljon kyykkyvideoita, mitä laitetaan, että onks mikä hyvän näköinen kyykky. Sitten mä sanoin, että no periaatteessa hyvä, mutta tosta tommonen fiksaus. Kun mä, kyllä sitten kyykystäkin näkee, jos joku on rakenteellisesti kykenevä menemään pohjaan ja pystyy esimerkiksi kantapään siitä painon kantapäälle päkiän sijaan, niin sitten mä oon neuvonut, sitten pistää pari viikon päästä, että hei, nyt meneekö nyt hyvin? Vittu, menee paremmin, sulla ajattelee aina painollissa. Että se tekninen kehitys on semmoinen esimerkiksi, mikä on tosi ylikatsottu. Esimerkiksi Pettinan kanssa paljon kyykännyt, niin nyt se yrittää huomenna 90 kilolla 5-8. Ja kun me on tehty niitä hirveitä progressioita, missä on paljon toistoja, niin se, mitä se on kehittynyt, sen lisäksi, että jalat on kasvanut helvetisti, on se, että se pystyy tekemään vitun hyvällä tekniikalla, jokaisen toiston samalla tekniikalla, kuin ennen se hajosi sarjan edetessä. Nyt se menee samaan, viimeen samannäköisen. Se on kehittynyt valtavasti, koska mä sanoin, että jos sä nyt tekisit sillä, että sä grindaisit ne, niin tää ei paina sulla yhtään mitään. Mutta koska mä marmatan siitä satana toista tekniikasta koko aika. Mä oon vieras, kun me tehdään reeni, mä sanon aina, kun on huono toista. Mä sanon heti, mä katson ne jokaisen tuossa kerron vaan, kun on huono toista. Ja nykyään mulla ei tarvitse sanoa yhtään kertaa enää sarjan aika. Ei vaikka olisi 5-8, missä toinen viimeinen 8 on jo ihan, niin viimeksi oli 8-8 kiloa. Se on naisilla aika paljon. Niin ei mun tarvitse sanoa yhtään mitään. Vaikka se menee jo tosi äärimaksimissa niitä painollansa. Mä sanon aina robotsoitumiseksi, tai että se muuttuu konemaiseksi, että se jokainen toisto on tismallinen samanlainen. Koska useasti kun katsoo vaikka jollekin kyykkäämistä tai liikettä, niin jokainen toisto on vähän omakaltainen. Väli mennään vähän syvemmälle ja vähän alemmas ja vähän polvet kiertää vähän tuolla ja näin. Että se vaihtuu se tekniikka sarjan aikana, mutta sitten kun se on failureen asti täysin samanlainen ja failure tulee, niin ei lähdetä sinkoilee sieltä tangon alta tai kääntelee kroppaa, hakee jostain voimaa. Failure tulee, okei, nyt se failure tuli tuolla liikeradalla, ei muuteta liikerataa, että me saadaan se tanko ylös, niin silloin sä oot masteroinut tavallaan sen liikkeen itsellesi, mikä tässä just kuvailikin. Mulla on hyvä elämän esimerkki. Mun kanavalla on se mun sikakyykky, mikä kuvattiin PTV-kymillä. Ja kamera on paikallaan 170-290-210 kiloa. Kamera samassa kohtaa. Mulla sattuu tulee fitness-lukupaita, missä on F-logo tuossa kohtaa. Ja siinä sattuu menemään se telineiden tanko siinä. Kattokaa se video ja kattokaa 70 eteenpäin joka sarja, miten se F-kirjain menee täsmälleen samaa reittiä 210 kiloa asti, ihan samaa rataa. Siinä ei selkä heitä mihinkään, se on jokainen toisto on samanlainen. Se ei muutu se tekniikka siinä, vaikka ne painot menee melkein maksimiasti. Siinä oltiin varmaan 90% mun maksimista siinä viimeisessä toistossa. Se tekniikka pysyy alusta loppuun sama. Toki ne alkusarjat, siinä on semmoista pompottelua, koska se on vain lämmittely se sataseen asti, mutta sitten alkaa menee semmoista samaa rataa koko ajan. Se on se, mitä pitäisi pyrkiä, että ne toiset olisivat samanlaisia. Eikä niin, että teet, mä oon kehittynyt kyykys, meni 10 kiloa isommilla. No, mutta kato sun sarjaa, näyttää helvetisti erilaisia, että sä voi verrata niitä. Sä saat enemmän kuormaa, mutta ei toi kyllä ole niin sama liike enää sun. Se vaatii myös ihmiset aikaa. Se vaatii oikeasti aikaa ja tuhansia toistoja sitä liikettä, että se niin kuin muuttuu sellaiseksi. Ja sitten jos et sä tee sitä vähän aikaa, niin sä saatat jopa menettää sen. Että se on sellaisten... Kun se kore pitää kyykyssä, niin kyllä se aika helppo on pitää sen paketti kasassa. Sitten loppuu jalat, kun ne loppuu, mutta se kore ei petä, niin silloin ei tule semmoista venkslaamista siinä, että ja se pitäisi aina hyväksyä sitten, että kun se tekniikka hajoaa, niin sarja loppuu. Turhaan sitä on jullena vähän tästä. Tai jos sä progressiivisesti, nouset ylöspäin painossa ja kore alkaa pettää, okei, tuossa on se raja, sun kore ei kestä tota. Tiiputetaan niin vähän ja aletaan taas nousee, katsotaan pääseekö se pidemmälle ilman, että se kore alkaa pettää. Että siinä vaiheessa, kun se pettää, niin se ei enää tule kehittää sitä, vaan sun täytyy se kore pitää kestää se liike, jotta se pystyy sen kehittyä myös. Kyllä, ja se kehittyy sillä kyykyllä. Nimenomaan. Kyyky kehittyy kyykkäämällä. Toki apuliikkeenä maasta verran tämmöistä on kyykyllä hyvää, koska ne vahvistaa selän vahvuuttaa sitten. Siirrytäänkö seuraavaan itse pääaiheeseen? Meillä on pääaiheena tänään ystävyys, koska mehän ollaan Miken kanssa ystäviä. Me ei ole kavereita, me ollaan ystäviä.
Vai ollaanko me kavereita? No mä tätä mietinkin tässä, kun sä sanoit, mitä aihe tässä on, niin mä aloin miettimään, että määrittele kaveri ja määrittele ystävä. Mä sanon näin. Kaverit on ne, kun mä tuun Suomeen, niin mulla on vitusti kaverit. Mä menen ihan sama mihin kauppaan, niin siellä tulee kavereet jengi heittää läppää ja hei, mä tarjon kahvit ja näin, ei mitään. Ystävä on se, joka kysyy multa, että maanantaina keskiviikkona, hei Timo, miten sä voit? Hei, kaikki hyvin. Joo, mut miten sä oikeesti voit? Se ihminen, joka on siinä silloin, kun sun paska osuu tuulettimeen ja sä oot paskana, sä oot maassa. Se ystävän ei tarvi olla se, joka nostaa sut sit paskatunkesta, pyyhkii kurat sun naamalta, sä sanoo, no niin, ei hätää, mä hoidetaan sun puolesta, ei. Mut ystävä on se, joka ei jätä sua siihen paskatunkioon, se kattoo siellä, on siinä, mä oon tässä, mä oon tässä, mä näen sut, mä kuulen sut, mä ymmärrän sua. Tarvitsä apua? Haluatko puhua? Ystävä on sellainen, joka aidosti välittää susta. Oikeesti. Eikä mieti vaan se, että hei, tää on status, mä oon nyt PT Vatasen kaveri, tai mä saan tästä gringosta, tästä Timo Gringosta nyt vähän rahaa pumpattua, tai mitä ikinä. Se ei ole mikään semmonen, se kaveri taattelee semmoista, että joo, mä tunnen toi, joo, mä heitän läppää ja tälleen, mutta ystävä on se, joka oikeesti haluaa sulle hyvää. Aidosti. No, mä määrittelen ystävä sillä, että sen kanssa puhutaan asioita, mitä ei muiden kanssa puhuta. Esimerkiksi. Eli syvempiä asioita. Ne on ystäviä, jotka kanssa pystyy puhumaan tosi tiipeistä aiheista, mitä ei yksinkertaisesti voi julkisesti sanoa tai kellekään vähän niin kuin sellaisen ihmisen, jolle ei halua avautua ja avata itteensä. Niin mun mielestä ystävät on, että ystävä on mun mielestä tosi syvä ihmissuhde. Ihmisten kesken, että puolisoiden kanssa haluaa ystäviä. Sen lisäksi ollaan seksikumppaneita ja elämänkumppaneita. Me ollaan ystäviä, nimenomaan ystäviä. Niiden kanssa voi puhua mitä vaan. Mutta montako kaveria miespuolista, jolle voi puhua yhtä paljon, yhtä syviä asioita, yhtä avoimesti. Niin ne on ystäviä, joille pystyy sitä puhumaan. Mä määrittelen ystävän sillä lailla. Kaverit on sitten semmoinen, että kaverikin on vähän semmoinen, että aika muuttaa hirveästi, mikä kaveri on, koska nuorempanhan ei ollut mitään velvoitteita ja työaikoja ja parisuhteita ja muita, niin kaveritten kanssa lähdettiin tekemään päämäärättömästi asioita. Eli hei, lähdetäänkö mettään? Sitten mentiin ja keksittiin, mitä tehdään. Mutta ei aikuisena toimita niin enää. Aikuisena mulla on ripakavereita, mulla on reenikavereita, mulla on pelikavereita. Mutta ei mulla ole kavereita, kenen kanssa mä lähden tonne. Me ollaan tässä, mitä me tehtäisiin? Ei mulla aikaa semmoiseen. Niin sillä lailla, että kavereita ja ihmisiä, ketä tuntee, on sitten ihan valtava määrä. Et mulla on frendejä, jotka on eri, niin kuin yhden kanssa pelataan frisbeegolfia eniten kierroksia hänen kanssaan ja hänellä minun kanssa. Mitä muiden kanssa, vaikka meillä on iso pooli kavereita, jotka pelaavat. Kerkeä tulee samaan aikaan. Sitten pelataan ratoja läpi. Mutta samaan aikaan me pelataan myös Destinyä samassa tiimissä. Niin, semmoinen kaveri. Sitten on reenikavereita. Pettina on tosi melkein ystävä, jonka kanssa voi puhua vakavampikin aiheita. Sitten kaikki leskiset ja kaikki. Ja Allu on sitten taas tosi syvä ystävä. Et sen kanssa on puhuttu tosi vaikeitakin asioita, ihmisuuden juttuja. Ja ei se ole kovin harvinaista, Allu soittaa mulle ja kyselee semmoista. Ei isällistä neuvoa, vaan semmoista mielipidettä moniin asioihin. Niin Allun kanssa on puhuttu varmaan eniten, mitä kenen kanssa. Et se mun mielestä kaverit on muuttuu, lapsena kaverit oli just ihan semmoiset, että lähdetään vaan leikkimään jotakin. Mutta ei aikuisen enää sillä lailla, kun tehdä. Aina, jos joku muu, niin niitä on ryyppykaverit, sulkapallokaveri, joku kaveri, joka käy keikalla, katsoo musaa sen kanssa, koska ei kaikki voi tykätä kaikesta. Onko sulla vielä lapsuuden kavereiden kanssa mitään yhteen? Onko sulla mitään? Mä en. Ei ole niiden kanssa enää. Mä en tiedä yhtään, missä menen seuraa eikä muutenkaan. Mulla on ehkä yksi tyyppi, terkut Nikolle, jonka kanssa ollaan niin kouluajoilta
aika lailla nuo muut kaverit on niin kuin, ei olla oltu vuosiin tekemisissä. Ja meillä ei ole yhteistä, meillä ei mitään yhteistä niiden ihmisten kanssa enää. Musta tuli kehorakenta tämän somepelle. Aina miksi mullakin on ton Nikon kanssa, niin se on tietonero, IT-nörtti, niin aina kun mulla tulee ongelmia, mä soitan sille, ja se me yleensä jutellaan, saatetaan höpöttää tunti paskaa ja poltella siinä savua sun muuta videopuhelussa ja chillataan ja kertaa kuulumiset. Et sellainen, ja sen kanssa mä varmasti näkisin ja näenkin, jos mä kävisin Suomessa näin ja tälleen, mutta muuten mulla ei kyllä lapsuuden ajoilta oo kyllä, että sit varmaan seuraavaksi tulee niin armeijasta mulla on yksi ystävä, niin kun ystävä nimenomaan, jonka kanssa voi puhua vaikeita asioita. Mut jotenkin mä en armeijasta kanssa muista ketään. Mä muistan, tai siis kyllä mä muistan sen jengiä, mutta yksi sellainen ystävä sieltä jäi. Ja tota, muuten ei kyllä niin kuin, että jotenkin noi ystäviä niin tulee ja menee. Jotenkin mulla tuntuu nytkin, että ei mulla täällä Brasiliassa ole oikein sellaisia ystäviä. Oli mulla oli yksi semmoinen miespuolinen ystävä, mutta sitten se muutti toiselle paikkakunnalle ja näin, niin tota, se tota oli vähän, että jotenkin ne on tärkeitä, vai onko sun mielestä, sä oot kans vähän erakkoihminen omalla tavalla, niin mitä, kuinka tärkeää on olla, että olla ystäviä ja niin kun puhutaan ystävistä? No, jos ei olisi, niin en mä kaipaisi, mutta kun on, niin onhan ne arvokkaat. Entäs jos sulle olisi kumppania, jos saisit ilman kumppania ja sulla olisi ketään, kenen sä voisit puhua näitä vaikeita asioita? No se olisi vähän ikävää. Sitten mä tukeutuisin varmaan johonkin. Hakkisin ihmisen, kenen kanssa voi puhua. Eikä se on tärkeä. Se on tosi. Se on. En mä sano elintärkeä, mutta se on todella tärkeä. On se tärkeää jollekin, jolle voi puhua. Esimerkiksi olla ystäväkä, mutta kenelle uskotaan avautua asioista, niin onhan se ihmiset tärkeää puhua. Ja mä oon ihan helvetillinen puhumaan. Mä oon ihan siis, jos en mä saa puhua, niin ei mun kanssa voi olla. Mulla tulee paha olo siitä. Mun on pakko saada sanoa, mitä mä ajattelen. Ja parisuhteessa varsinkin, niin mä haluan, että tunteesta puhutaan avoimesti ja ei jätetä mitään arvoilujen varaa, vaan kaikki puhutaan ihan kaikki kortit pöydälle koko ajan. Niin se elämä on paljon mukavampaa, avoimempaa, ihanampaa silloin. Et ei semmoista, että kaikesta voi puhua, kaikkea voi pyytää. Että ei tule semmoista, että sä et ole esimerkiksi seksissä joku asia, sä olis halunnut sitä aina, mutta sit sä et ole kehdannut pyytää. Sitten vuosien päästä et enää varsinkaan kehtaa pyytää. Että ne pitää kaikki sanoa heti. No ei ehkä ihan heti. En mä välttämättä heti ole siellä. Mun nimi on Timo ja mä tykkään saada 30 senttistä dildoa mun perseeseen. Niin et sä haluta tuolla, tiedätkö? Ei, mutta sitten kun oikeasti niin, kun suhde käynnistyy, niin kyllä siellä kannattaa ennen sitä selvittää paljon asioita, puhua paljon. Et tota se puhumalla selviää aika paljon, sopiiko ihminen sun. Ihan juttelemalla vaan. Mutta miten sä erotat, sä sanot, että kumppanit on ystäviä? Mullakin on. Puhutaan ihan kaikesta. Tänään aamulla meillä oli todella pitkä, tiukka keskustelu ja oli tosi kehittävä, hyvä keskustelu. Ei mitään riitaa, vaan niin kuin problem solving enemmänkin. Me ollaan Melissa kanssa parhaat kavereet, me tehdään kaikki yhdessä näin. Mutta jos mun täytyisi miettiä eroa niin kuin parisuhdeystävällä ja miespuolisella ystävällä esimerkiksi, niin kyllä siinä on vähän eroa. Siinä on omaa kaltaisia, koska siinä on kumminkin maskuliininen ja feminiininen energia. Se on vähän semmoinen, että millä asenteella sä tuot niitä esille. Sitten kun on maskuliininen, siinä voi olla jotain helpompia kynnyksiä tuoda jotain asioita esille. Mä yritän miettiä tässä just esimerkkiä, mutta kun mulla ei oikein ole tällä hetkellä tässä läsnä täällä niin kuin miespuolista ystävää, jolle mä voisin puhua asioista. Mutta siinä on oman kaltainen ainakin vastausreaktio erilainen, kun se tulee sun miespuoliselta ystävät tai kun se tuli sun naispuoliselta kumppanit, jos sä nyt saanut tuosta sun ongelmasta tai asiasta tai sä tarvitset apua siihen, tiedätkö? No totta kai puoliso miettii samalla itsensä ja sinua. Hyvä huomio. Mutta kaveri, hyvä ystävä miettii vaan sinua, sun ongelman.
voi peilaa omiin kokemuksiin samasta ongelmasta, mutta ei ajattele itse siihen ongelman laatikon sisään. Mutta parisuhteessa puoliso miettii myös itsensä sen ongelman ympärillä. Miten se häneen vaikuttaa se ongelma, miten se ratkaisu vaikuttaa häneen. Esimerkiksi joku vaikka, että hei, mä haluaisin muuttaa omakotitaloon Kuopioon. Niin kaveri voi sanoa, että no jos sä tykkäät siitä, että oot halunnut aina omakotitaloon. On joo. En mä siis sen halua, mutta mä esimerkki vaan. Ja no, miksi sä? No mä haluaisin saunaa ja oman rauhaa ja naapureihin 500 kilometriä vähintään ja bla bla bla. No, anna mee, tee vaan. Jos se sun muijallekin sopii, tee vaan. Niin tee sinne mitään, tee. Kyllä me nähdään sitten. Mä voin tulla käymään sisään, mutta tuntuu, täällä. Kun taas puoliso. Ei se vaan, että okei, okay, me mennään vaan. Kyllä siinä se miettii aina, että miten se on, jos mä oon mukana tässä, niin mä en oikein tykkää asua noin kaukana ihmisistä. Pitäisi olla kauppa vähän lähempänä. Ja näin, niin kyllä se, niin kuin se kavereiden ja miespuolisten kavereiden vastaus on ehkä vähän objektiivisempi, kun ne ei osaa katsoa sitä, tai ne ei katso. Ne katsoo eri tavalla. Ne ei ota itsensä siihen lukuun mukaan. Ei heidän tarvitse muuttaa mihinkään. Heidän on helpompi sanoa, että aina mennä vaan. Ei he ole itse mitenkään vastuussa tai mitenkään. Että no vittu, mäkin joudun muuttaa Kuopioon, kun Timokin muutti, niin mäkin joudun muuttaa. Ei se nyt mene niin. Mutta puoliso lähtee mukana. Tai sitten se tulee ero. Entäs? Oot sä millaisissa yhteyksissä sun vanhempien kanssa? Äidin kanssa paljon tiimimpää, isän kanssa ei niin kauheasti. Ootsä ollut isän kanssa tekemisissä joskus? Ei, isä on paha introvertti, mä oon häneltä myös perinnyt varmaan sen introverttiuden luonteen piirteen. En tiedä, onko se geeni perimässä, en mä oppinut sitä, koska sisko on kauhean ekstrovertti. Sisko on täysin päinvastainen minusta. Niin ei me ole voitu oppia sitten mitään, vaan mä oon jotenkin perinnyt geeneistä sen. Mä oon hyvin samanlainen kuin hän. Mutta mä oon taistellut sitä vastaan ja pyrkinyt. Olen sosiaalisempi ja enemmän ulospäin suuntautunut, mutta ei se helppoa introvertti. Mutta onko ollut vaihe sun elämässä, niin kun sä otat aikuisiällä tai tälleen, kun sä otat sun isän yhteyttä ja kysyt isällistä neuvoa? Koska mulla on edelleen se, että siinä vaiheessa kun todellinen paska osuu tuulettimeen ja mulla on paha olla, niin siinä vaiheessa otan itkeä mun faijalle. Ei ole pitkään käytössä, pari-kolme viikkoa sitten, kun mä soitin faijalle porateen, että nyt on vähän paha tilanne, mutta siinä vaiheessa kun mulla... Ei ikinä. Mä en ikinä kysy keltään neuvoa pahasti omissa. Kerran kysyin. Terveisiä Immulle, Ilmenille, joka on erittäin hyvä sydäminen ihminen ja neuvoin mua oikealla tavalla. Jotenkin aika hyvä yhteisö. Mä soitin Faijalle ja sen jälkeen mä soitin Toni Hakalalle, joka on vähän sama imuporukka. miksi soitan näille vankilatyypeille? Hei, sä tiedät, miten asiat on päin pitkinpä vittu, niin osaisitko kysyä katsoa tätä mun tilannetta kanssa vähän. Mä en puhu kellekään. Mä puljaan itse. Enkä ikinä ole vanhemmat kysynyt mitään elämänneuvoa. En kertaakaan. Ikinä. Mulla ei ole semmoista konseptia, jos päässä kysyisin neuvoa joltakin johonkin ratkaisuun, mikä mun itse tehtävä kuitenkin. Mä oon luottanut omaan itseeni ja sitten osaksi taas mennyt elämän mukana. Et jos... Hei, nyt tuli, anteeksi, mä keskeytän, jatkakoon, mun pakko keskeyttää. Jatkuvasti kysytään, mitä sä tekisit toisi, jos sä voisit palaa tai kertoo 18-vuotiaalle itsellesi jotain vinkkejä, niin mä kyllä sanoisin, että kysy enemmän sun isältäsi neuvoa. Mulla on viisas isä, mulla on todella viisas isä. Mä en ole jostain syystä halunnut kysyä siltä neuvoa, ja mä oon maksanut 10 000 euroa oppirahoja sen takia, että mä oon vaikka yrittäjyysjuttuja kämmännyt. Ja jos mä olisin saanut joku fiksun pohjan, jos mä olisin näyttänyt, hei faija, katso, tässä on mun suunnitelma, tälle mä kerran se tehdä, miten mieltä sä oot? Hei, okei, mutta pidä huolta, että toi ei tippu, toi numero ei saa tippua, täältä pitää olla koko ajan tälleen, niin silloin sulla on turvallinen juttu. En mä ajatellut näitä asioita. Ja tällaisen mun olisi ehkä pitänyt kysyä enemmän niin kuin bisnesmaailmaa neuvoa faijalta, koska mulla on viisa sisä. Tuon mä tietenkin allekirjoitan siitä, että enhän mä nyt ala itse puljaamaan sitä, mitä mä en osaa. Mutta jos puhutaan nyt semmoista tunne-elämän asioista, mitä mä käsitin, että sä tarkoitit. Joo, kyllä, jos mä en tarvii lakineuvoa, niin mä soitan mun lakimiehelle. Jos mä tarvin, että joku... Viimeksi mä olin miettimässä, että maalaisin noin eteisen vessa- ja suihkuoven harmaan, vaalean harmaan. Kysyin alulta, että mitä puuoven maalaaminen vaatii.
Ja mä menin ihmisille, jotka jo mua haluaa forku isommas, mä soin pistää henkalle viestin, että hei, autatko sä mua? Toki tällä ei neuvoa kysyn, en mä tarkoita, että mä väittäisin tietäväni okay. Nyt mä keksin hauska. Mä esitän tilanteita sulle, ja sun täytyy kertoa, että kenelle sä soitat kysyä apua, ja sit sen ihmisen neuvon mukaan sun täytyy mennä, okei? Okay? Ja mun on pakko soittaa. Joo, sun on pakko soittaa jollekin ihmiselle. Tehänkö sillä, että sun täytyy tuntea, että sä et voi kysyä, niin kun sun täytyy... Jos ei löydä ihmistä, niin sitten mä joudun hyväksymään se ongelma. Eikö sä joudut silti soittaa jollekin? Okay. Niin, kuka niistä tuntemasta ihmistä olisi paras vastaamaan? Niin. Okei. Okay. Okay, no. Sä tarvitset... No, mulla on yksi jokeri tähän loppuun, johon mä kysyn sultakin apua. Okei, aloitetaan näin. Sun puoliso kertoo sulle, että se on raskana. Kenelle sä soitat? Kenelle sä oot silleen, dude, mitä vittua mä teen? Sen friendille tatuoja. Osaat kertoa miksi? Onks hän niinku isä? Se on sen läheisiä kavereita. Elikkä hän on siis sun kumppanin läheisiä kavereita vai? Joo. Okei. Mä mietin, että sä soittaisit jollekin Allanille, että dude, mitä vittu, millaista on isänä oleminen tai jotain tällaista. Ei, niin mä haluaisin ehkä tietää, mitä tämä kumppani oikein on, mistä tää on tullut tää juttu. Mä ymmärtäisin sitä tilannetta paremmin. Okei, mä en kuvitellut. En tarkoita, että on kukaan raskas laittanut, vaan että miksi hän on nyt, onko hän puhunut, että hän haluaa lapsi. Eikä ole mulle jostain syystä sanonut. Hänelle mä soittaisin ensimmäisen konsultoisin. Okei, sä... Jennille terveys. Sä joudut hankkii, tai sä adoptoit jostain itsellesi linnun, eksoottisen linnun, papukaijan. Älä soita mulle. Tai voit soittaa mullekin, mutta... Sun pitää soittaa jollekin. Sä saat linnu nyt, lintu tuodaan sun ovelle häkissä. Kenelle sä soitat, mitä vittua mä teen tän kanssa? No, sulle. Mut eikö sulla ole halmo? Eikö halmolla ollut kans lintu? Mä ajattelin, että sä... No, tuli eksoottinen lintu. No, halmollakin. No joo, nyt kun sanot, niin halmolla on Ossi, joo. Se on iso lintu kanssa. No joo, jos tarkemmin niin, ja toi tullu heti ajatellut. Halmolle soittaa, että hänellä on siis apukaija Suomessa. Seuraava kysymys. Sun täytyy opetella soittamaan kitaraa. Kenelle soitat? Ootas nyt. Mä soittasin varmaan... Laittaisin Starbuckille viesti, että tulit se ketään, joka voisi edes. Kuka on Starbuck? Michael Majala. Sun täytyy kertoa ihmisille, onko tää sun ystävä tai joku... Starbuck on vapaa painija ja tää pitkä... Okei, nyt mä sain kuvankaan siitäkin. Ja soittanut monessa eri bändissä laulannut. Ja... Hän tietäisi, hänellä on kontakti varmaan tyyppejä, jotka olisi mulle sopivia rahaa vastaan opettamaan. Sun tulee tilanne, että sun täytyy syödä 10 grammaa taikasieniä, kenelle sä soitat? No mä soitan sulle, että onko tää vaarallista. Sä jos joku tehdä tätä psyykeneellistä muista. No. Seuraava kysymys, ja tää mun piti kysyä sulta myös itse asiassa tänään. Sä tarvitset kirjavinkkiä. Sä oot jotain uutta luettavaa. Mä haluun uutta luettavaa. Mä kysyn sulta, että sulla on vinkkejä mullekin. Mutta keneltä sä kysyisit, mennä tähän? No, tää on ihan yksinkertainen. Mä kysyn itseltäni, koska mä en... Ei, kun sun pitää soittaa jollekin ja se sanoo sulle kirjaa, sun täytyy lukea se kirja. Kuseta tässä leikissä nyt. Sä heti alat kusettamaan. Mä en niinku vois, koska kun mä itsekään tiedän, mitä mä haluan lukea, niin mä en kysyisi. Mulla on kirjastokortti. Ja mä oon yrittänyt pääni puhki keksiä, että mitähän mä nyt voisin lukea, kun muutenkin meni nukahtaa lukemalla. Mutta tätä mä en ole keksinyt. Ja nyt mä... Sitten joku vinkkasi mun striimissä, että Valoita Sanista on NS Elämänkerta, eli tuo mun mielestä paras bändi, mitä on maailmassa, suomalainen Valoita San. He on tehnyt kirjan, niin mä varasin sen. Siellä on 114 varausta, joten mä saan sen ehkä 2 vuoden päästä lainaa sitten. Mä en ajatellut ostaa kirjoja sen takia, että mihin mä niitä laitan sitten. Niin, kun on kirjastokortti, niin ensimmäistä kertaa sitä lapsuuden on. Tuossa on komea oodi meillä tuossa vieressä, niin
sieltä sitten hain. Mä en tossa osaisi soittaa kellekään, kun ei kukaan oikein tiedä. Jos en mä tiedä itsekään, niin mitä, en mä halua, mä toikin tiedä. No Mike, hei, mun pitää lukea, mä haluan lukea jotain kirjaa. Mitä sä ehdottat mulle? Sulle? No mä siis, minkälaiset sä oot lukenut aikaisemmin? Mä oon lukenut nuoruudessa aikaisemmin, siis mä oon lukenut jotain jännäreitä. Mä luin esimerkiksi, tiedät sen Elossa, se kun oli se Andeella se rugby-joukkue, siellä mä luin varmaan 4 kertaa putkeen, siis se oli ihan mieletön. Jotain totuudenmukaista, niin kuin, että missä on järkeä, ei mitään niin kuin fiktiivistä välttämättä, vaan niin kuin, no en mä tiedä, ehkä fiktiivinenkin tarina voi olla hauskaa lukea, mutta jotain semmoista niin kuin aitoa, mistä mä voisin oppiakin jotain. Lue semmoinen Alaston apina-kirja. Alaston apina? Joo. Se on ihan mielenkiintoinen tiedekirja, missä kirjailija tai filosofi tai psykiatri, mikä onkaan, käsittelee ihmistä eläimenä ja kaiken soveltaa eläimen, ihminen olisi eläin. Et mitä meille tapahtuu, kun me rakastutaan tai kiihotutaan tai mitä meidän elimistössä tapahtuu, niin käsittelee mitä eläimen. Miksi ihminen tekee mitäkin primitiivisesti. Se on ihan aika mielenkiintoinen lähestymistapa, että jos ajatellaan ihmistä eläimen. Et me tutkitaan nyt kameralla koirien käyttäytymistä, me tutkitaan kameralla ihmisen käyttäytymistä. Tämä yksilö uros menee tässä näin, kun se tapaa naaran, hän laskee katsettaan alaspäin tai ylöspäin, riippuen onko muita uroksia lähellä. Se on ihan hauska kirja, Alaston apina. Oletko lukenut sellaista kirjaa tai kuullut sellaisesta kuin Idiotit ympärilläni? Eh. Se on kirja, jossa ihmiset, persoonallisuudet määritellään värien mukaan. X määrä värejä on punainen, sininen, vihreä, keltainen ja näin. Ja sit sulla on vähän niinku miksiä sun muuta. Ja siinä on semmosia tietynlaisia persoonallisuusjuttuja, joiden mukaan niinku määritellään, että minkä värinen tyyppi sä oot. Mä oon esimerkiksi punainen, mä oon tosi erottuva, räiskyvä, valokeilassa oleva, ehkä helposti kimpaantuva ja tämän kaltainen henkilö. Sä oot ehkä pikkusen kanssa punainen. Siniset on vähän enemmän semmosia nörtimpiä, eli sä oot ehkä punainen ja sininen. Sininen on ehkä enemmän introvertimpi myöskin. Sä oot vähän introvertimpi, sä et ole niin ulospäin suuntautuva kuin minä. Mä oon tosi punainen, sä oot ehkä pikkusen punainen ja pikkusen sininen. Mutta tää on mielenkiintoinen kirja, se voi vähän avaa monella ihmisellä perspektiivejä. Mutta nyt mä tajusin, mistä mä tykkään lukea. Elämänkerrat. Mä oon lukenut Arnold Schwarzeneggerin elämänkirja sen kehonrakennusuraan asti, Johnny Yatesin kirja sekä mä kuuntelin sen Bullin Nälkävuodet. Se oli ihan kiva, mielenkiintoinen. Meni aika kivasti kardiot siinä kuunnellessa. Ehkä jotain äänikirjojakin voisi kuunnella, mutta jotain elämänkertakirjoja voisi olla kyllä kiva, koska siinä on omalla tavalla näkee sen heidän aikajanaan, sen paskaan, sen kaiken vaiheellisen rakennelman. Ja sitten siinä osaa vähän katsoa perspektiivistä, että hei, no mäkin olen about täällä tällä hetkellä. Että, niin kuin, esimerkiksi ei ole kirja, mutta se Conor McGregorin dokkari on aika inspiroiva esimerkiksi. Ja sitten toinen tosi hyvä oli David Beckhamin juttu, se Netflix-sarja. Mä en tykkää jalkapallossa, jalkapallo on ihan niinku mun mielestä, mutta vitsi se oli hyvä, se oli ihan uskomattoman hyvä. Kannattaa katsoa. Steve Jobsin elämänkerta. Mä ostin sen joskus, mutta mä hukkasin sen. Niin se kirja? Niin, Applen perustaja. Joo. Steve Jobs. Tai sitten, no se valotusarin kirjahan on elämänkerta, kertoo orkesterin matkan autotallista tähän pisteeseen. Ja sen mä oon lukemassa heti, kun mä sen saan joskus tulevaisuudessa. Joo. Kirjaehdotuksia kyllä voisin ottaa. Unikirja mä luin viimeksi, tai en kokonaan. Opit sitä mitään? No opin sen, että ei musta ole mitään vikaa, kun mä nukun vähän vähemmän. Et meitä on eri ihmistyyppejä. Toiset vaan pärjää vähemmän unilla, se on ihan tutkittu. Ja sitten mä opin sen, että mun unirytmi on täysin luonnollinen. Eli kun jotkut puhuu sitä syvästä unesta, sitä pitäisi olla enemmän. Ei sitä, kun sä nukahdat, niin sulla on syvää unta pätkissä heti. Sen jälkeen siirtyy siihen korean remmiuneen. Se ei kuulu olla syvää unta koko ajan, vaan se kuuluu olla semmoisessa. Uni menee sykleissä, missä aivot nollataan ja muistikeskukset, muistit järjestellään. Ja ihan mielenkiintoinen sillä lailla, että oppii unista vähän kuinkin se. Joo, miten osaat sitten sanoa, kun mä oon aina miettinyt tätä, että välillä mä näen unta, mä herään,
ja se uni tavalla tai toisella jatkuu, sama teema tai jotain, että se ei niinku vaihdu yhtä, vaan se on sama henkilö, sama tilanne, ehkä paikka muuttuu, mutta vaikka mä oon ollut hereillä ja oh vittu mikä painaa oikeudeksi loppu, takasune ja se jatkuu saman tien, niin se jää jotenkin pyörimään ilmeisesti, vaikka sä niinku tuut hereille. No, valveunethan on semmosia, ei uni halvaus, vaan valveuni, lucid dreams. Mullahan niitä on ollut, nyt mulla ei ollut niitä pari vuoteen ollenkaan. Mulla oli niitä koko tuohon 45 ikävuoteen asti, niin ihan vittu joka helvetin yö. Eli sä heräät ja remmi uni sekoittuu todellisuuden kanssa ja näet hallusinaatiot. Ja mulla oli niitä tosi paljon, no aina ahdistavia, se oli ikävää. Ja kaiken näköistä vettä lattialla ja hiekkaa sängyssä ja olohuoneessa tulee savua, että siellä palaa jotakin ja haistat ja tunnet ja kuulet tunnet kuumuuden ja kaiken, mutta sit sä heräät 20 sekuntia. Sit sä oot hiljaa aikaa häviä se savu ja sit sä ei vittu mä sekoilen taas. Ne on aika mielenkiintoisia, mutta ne on häipynyt kokonaan, ei enää ollut. En tiedä miksi. Miten sulla on, mutta kun sulla on dietinet uniongelmia, niin kuinka pitkä sulla kesti palautu niistä? Pari viikkoa, kun oli kaloreita syönyt enemmän, niin katosi. Nyt mä oon nukkunut 9 tuntia parhaimmillaan luontaisesti. Eli yli mitä mä normaalisti nukun. Mun normaali uni on joku 7-6 tuntia, millä mä pärjään ihan hyvin. Dietillä näkyy, kun se meni 5 tuntia se keskiarvo. Ja nyt keskiarvo on 8,5 about. Eli nyt ne kaikki, jotka mulle niin ne osaavana selitti, kun heillä on kofeiini vaikuttaa uniin, niin se pitää minullakin vaikuttaa. Mä sanon, mä oon vetänyt kofeiinia koko elämäni läpitte. Elämäni läpitte ja nyt yhtäkkiä unen lähti, niin olisiko mitenkään mahdollista, että juuri kun mun paino tippuu 90 kiloa ja mä reinaan 2 kertaa päivässä alikaloreilla, niin olisiko syy kuitenkin siinä eikä kofeiinissa? Ja kun ne uniongelmat häviää, kun kalorit tulee ja paino nousee, niin olisiko se syy kuitenkin muussa kuin kofeiinissa? Silti ne edelleen väittää sitkeästi, että kofeiini piti mut hereitä. Kun ihmiset... Mä just tänään juttelin, just ennen kuin mä otettiin tää podcastiin, mä juttelin 2 vai 3 eri valmennettavan kanssa. Ne sanoi, että on vähän, hei, mulla on vähän nukkunut huonosti, tuonne kysyi, että vaikuttaako tää deka tähän uneen? No toki se voi vaikuttaa, mutta siihen voi vaikuttaa moni muukin. Se voi vaikuttaa stressi, se voi vaikuttaa sun treeni, se voi vaikuttaa se, että sä oot isompi kuin ikinä ennen, sulla on raskaampaa olla. Se voi vaikuttaa sun verensokeri, mitä sä nyt, että ne nousee sinne, laskee yöllä ja sun keho ehkä on silleen tottunut, että ne verensokerit on koko ajan kaikki tapissa, kun se on niin paljon hiilareksia rakennuskaudella, että ehkä siinä voi olla jotain tällaista. Siinä voi olla niin monta eri asiaa, mitkä kortisoli vaikuttaa. Kortisoli herättää meidät aamuyöstä. Ja kun sulla on kova reeni ja sun kortisolitasot on vähän korkeammalla, ne herättää meidät aamuakin, kortisoli herättää meidät. Kortisolitasot menee tappiin. Ja mä onnistuin ratkaisemaan sen ongelman sillä nyt tässä. Hiilarihan blokkaa kortisolia, sen takia intrajuomaa kannattaa ottaa. Intrahiilari. Mä just sanoin mun valmennettavalle, että ehkä sun pitäisi ottaa siinä vaiheessa, kun sä heräät, niin ottaa joku pieni, ihan pieni prode ja ihan pieni joku hiilari, vaan saat sen insuliinin piikin, sen kortisolin. Kyllä, ja sillä lailla mä tein. Eli eikä tarvitse protskua, ei sillä ole mitään tekemistä siellä protskulla. Okay. Sitä on varmasti syöty edellisenä päivänä. Mä ajattelen vaan, että se proteiini, ihan... jos otat vaikka banaanin, se piikkaa nopeasti, se proteiini voi pikkusen hidastaa tai joku pieni... Ei, banaani ei niin paljon piikkaa, että sun verensokerit menisi taivaan. Se ei tee mitään semmoista, että se torppaisi sitten nopeita. Paljon sä otit sitten? Sano sä sun strategia. Mä kävin vetämään jonkun mausetun rahkan tuossa vaan naamariin, tai sitten otin ruisleivän ja juuston päälle. Ja sitten takaisin sänkyyn, ja mikä mun... Tärkein pointti, mitä mä opin. Mene vaan siihen ja laita silmät kiinni ja yritä olla ajattelematta mitään. Sitten mä huomaan, että mä herään 3 tunnin päästä. Ja tämä tapahtuu koko aika. Eli kun ne kortisolit herättää, niin käy vaan kusella, syö jonkun pikkusen välipalan siihen, menee takaisin sänkyyn, niin kyllä sitä nukahtaa uudestaan. Tämmöiseen nyt tulevalla dietilläkin. Mä sanon mun valmennettava, että ehkä syötä joku rahka, jos on jotain isolaattia valmiina, koska se niinku... Ja se on sillä selvä. Ei tarvi pureskella, ei tarvi prosessoida, vaan niinku imaset sen sit nopeasti justiinsa. Jotain mulla tuli tuossa mieleen äsken. Sitten ei kannata pistää valoja päälle. Eli syö pimeässä. Juu, ehdottomasti. Joo. Eli ei triggeröi mitään herätysmekanismia siellä. Ja toinen, mitä ihmiset kun ei saa unta. Mun kumppani on tehnyt tätä. Mennään sänkyyn, ollaan sängyssä. Toinen pyöri ja vaihtaa koko ajan asiat. Ei, nyt ei hyvä. Nyt ei vieläkään hyvä. Nyt hyvä. Ei, sulla on ihan hyvä. Rauhoitu. Oo siinä. Uppo se patia, sulla tulee hyvä. Älä vaihda asentoa. Vaikka sun koko ajan tekisi mieli vähän vaihtaa. Älä vaihda. Oon paikallaan, pysy siinä. Aina sun kehon rauhoituu. Koska aina kun sä liikut, säädät, niin sä tavallaan nollaat sen nukkumaan menemisen.
oot siinä paikallaan. Ja sitten jos sä unissas vaihdat asento, niin sitten se vaihtuu unissa se asento. Mulla on noita ihan samoja, mikä sulla siinä on. Mutta miten sä oot ratkaissut sen ongelman, että kun on X määrä poltettu, niin se muuttuu ihan se sähköjöpö, siis se maistuu palaneelle, kärventyneelle. No se ei kun näähän on kertakäyttöisiä. Niin on, mutta en mä pääse sitä loppuun, kun puolessa välissä aika jo kärventyy. Jos sä vedät tiuhan tahtiin tai suoraan latingista, niin saattaa käydä vähän kuumemmalla se koili siellä. Tiuhan tahtiin varmaan veivallinen, joo. Niin, joo, silloin se ei kerkeä vikkaa sitä, mutta näähän on sikäli, näitä on hyviä ja huonoja. Ja näitä on semmosia, jotka ilmoittaa koko ajan prosentin, mitä on. Se oli LCD-näyttö, mikä näytti, että 1% nestettä, 0% nestettä. Se oli hyvä. Ja toinen, tämä ei ole semmoinen, toinen oli semmoinen, että sitten kun se neste loppui, se loppui toimimasta. Niin kuin on sakku loppunut. Mutta nämä on semmoisia, nämä HGD, että nämä vaan alkaa hiljalleen maistua palaneelle. Sitten tietää, että sit, kun se maistuu useamman kerran palaneelle, sitten se on mennyt. Joo. Mä siis imutin noita aina dietillä, mulla tulee joku juttu, mitä mä olen käyttänyt. Mun loppudietti, niin en mä polttanutkaan yhtään sen jälkeen, mutta... Aina. On kyllä kivoja. En ota tuolta tällaisella tippulattia. Piti näyttää. No otan. No niin, sä pystyt siihen. Ei noin ojennukset saatu yhtään. Tossa. Tommosia. Joo, ihan samoin taitaa olla meillä. Ehkä meillä on jotain feikki-versiota jopa tuo, mitä tulee jostain Uruguasta tänne. Watermelon, se on ollut aina hyvä. Tää oli tässä on orange mango ja watermelon. Kaikki samassa. On meillä melkoinen sekasoppa, mutta maistuu hyvä. Joo. Mitä mieltä sä oot tuosta, puhutaanko tähän sähkövapesta, sä nyt oot jonkin verran sit varmaan tiedät, niin mitä nämä kaikki popcornikeuhkot sun muut tiedät, sä, mitä ihmiset varoittelee, selittelee, että onhan, ja mitä mieltä sä oot ylipäätään nikotiinista, jos puhutaan niin tupakka pois, pelkkä nikotiini. Sulla on myös nikotiinipusseja siinä, niin kerro sun mielipide. Nikotiinisubstanssina on vähän niin kuin kofeiini. Eli aika vaaraton, tekee akuutteja vaikutuksia pitoverenkiertoon ja lähimuistiin. Mutta sama kuin kofeiini tekee sykkeelle vaikutuksia. Jos sulla on jotenkin ongelmia verenpaineen kanssa muuta, niin älä käytä nikotiinia. Jos sulla ei ole, niin nikotiini on ihan sama. Voisi demonisoida niin kuin kahvinkin, että äläkä joku kahvi. Että se on vaarallista. Popcornikeuhkot taas on semmoinen, että näähän on ollut nyt 15 vuotta melkein jo markkinoilla. Niin ei ole vieläkään tullut oikeasti todistettua dataa. Ja kaikki negatiivinen, mitä tutkittiin, oli ihan selkeästi ihan faktaa. Tupakkayhtiöiden loppausta, koska ne oli hädissään, kun jengi rupesi käyttämään sähköröökejä. Ja ennen kuin ne antautui, tupakkayhtiöt, Philip Morrisit, Big Tobacco Jenkeissä, niin ne alkoi tekemään itse sähköröökejä. Ne hyväksyivät sen asian, että nämä tulee olemaan tulevaisuutta. Ja sitä ennen ne onnistui tekemään kaikkia lakimuutoksia, että kiellettiin New Yorkissa kokonaan niiden käyttöä monissa maissa. Ja EU:ssa tehtiin se, että etämyynti kiellettiin ja kaikki. Ja tupakkeja saa edelleen kaupasta. Korruptio tässä on kyseessä. Eli lääkeyhtiöt tai tupakkayhtiöt, siis satoja miljardia niiden arvo. Hirveät liikevaihdot. Niillä on rahaa lopata tuota hommaa, maksella sinne sun tänne ja tukea sitä sun tätä, että heidän tahto menee läpi. Näin se vaan on ikävä kyllä maailmassa. Joo. Et ei niinku vesihöyry. Ja mitä tässä on probleemiglykolia ja kasviglyserolia, niin eipä ennenkään ole diskossa, missä on sama propanolia tulee sieltä satana. Savukoneesta. Niin eipä ole ennenkin sitä kielletty. Niin, ei se nyt hyväksi varmaan tee, mutta... No ei se varmaan, ja saunassa on vesihöyryä koko ajan, niin ei sekään ole pannattu. Kyllä. Et ei ole tutkittu ja pystytty osoittamaan 15 vuoden aikana, kun ne on ollut markkinoilla. Niin, kun taas tupakassa 15 vuoden aikana on kerännyt tulemaan joillekin jo keuhkooireita. Kyllä mulla tuli vähän semmoisia väliä, kun mä imin vähän enemmän. Mulla tuli vähän semmoinen kuin heikohko olo välissä. Niin kuin semmoinen, tiedät sä, dietti. Mulla tuli semmoisia vähän semmoinen kuin... pikkusen samankaltainen kuin verensokeridroppi, mutta vähän semmoinen, mutta se lähti pois sen nopeasti, mutta se tuli väliin kuin niinku nikotiinit ja sitten laski. Niinku se, niinku... No, olisiko se kasviglyserolin takia? Voi olla. Se on sokeri. Et pieni piikki dietillä, jos on tosi tiukalla, niin saattaa nostaa verensokeria hiukkasen siellä. Niin, stimuloi sitä. Niin, ja sitten pikkainen semmoinen tosi herkällä on, niin se voi vaikka dropata sen jälkeen, että se saa niinku mukamas sokeria ja troppaa alas sitten jälkeen.
En tiedä, mutta tota. Ja sitten liikaa nikotiinia kerralla tekee huono olo fyysisesti, se on niinku oksettava. Niin on joo, nikotiinimyrkytys, hyi saatana. Mulla on pari kertaa ollut sellainen, se tulee laattaa kyllä pihalle. Oh. Joo. Mulla on tuossa 24 mg Siberia nikotiinipussi, ei pysty pitämään 5 minuuttia pidemmän. Ei, tulee hirveä olo siinä. Mulla on sen takia 16-12 ja näin kaikki. Joo. Tota ei. Mut nikotiini semmosena ei ole vaarallinen substanssi kellekään, että se, eikä suosittele käyttämään alaikäistä ikinä. Mut jos tupakoit, niin siitä eroon pääseminen ei onnistu juurikaan millään muulla kuin samankaltaisella toiminnalla helpoiten. Eli inhale, exhale, maneerihan se tupakassa koukuttaa se tapariippuvuus. Tällä tapariippuvuuden voi tappaa, nikotiinin voi tappaa sitten. Vaikka nikotiinitonta sähköröykiä käyttää ja käyttää sitten nuuskaa tai nikotiinipurkkaa. Nuuska on vähän vaarallisempi kuin nikotiinipussi, kun siellä on raskasmetalleja. Nuuska aiheuttaa syöpää. Nikotiinipussit ei vai aiheuta? Niissä ei ole tupakkaa ollenkaan, tupakkatuotteet. Eli nuuska on tupakkaa. Mutta eikä nikotiinipussi aiheuta millään tapaa sitten? Oletko varma tästä? Ei siis, ei, siinä, ei ole siinä ei ole juuri mitään. Eli siinä ei ole niin kuin karsinogeeneja, kun taas nuuskas on. Niin, nuuskahan on siis oikeasti, ei se, se on epäterveellistä, mutta siinä varsinaisesti palotuotteita tai tervaa ei tule eikä häkää keuhkoon. Tupakassa on sitten taas kaikki paskat, mitä näissä kaikissa yhteensä. Hei, siellä on muutama tupakoitsija varmasti kuuntelee. Molemmat voi antaa oman vinkin, jos joku haluaa lopettaa sitä tupakan polttoa. Mä oon aika mustavalkoinen, mulla on mustavalkoiset ajatukset, se teet tai ettei ajatustyylimetodi, mutta se on yleensä ehkä jos kysytä, miten mä lopettaisin röökin polton, mitä mä en ole ikinä joutunut tehdä, kun mä oon polttanut vakituisesti, niin sun täytyy vain päättää, että sä et enää ole tupakoitsija. Et, ei, nyt mä en enää polta. Et laske päiviä, kun mä oon ollut yhden päivän pois, 2 päivää pois, 3 päivää pois. Älä laske päiviä. Sä et enää ole tupakoitsija. Et tekee sen päätöksen, että sä et enää syö noita pullia. Jos sä et halua olla pullahiiri, niin eikö nyt vaan päätä, että sä et enää syö roskaruokaa, sä et enää syö, sä vaan jätät sen vaiheen pois elämästä. Sä et pidä, no joskus silloin, kun on, no kyllähän voi aina silloin polttaa, kun on vähän känniröökin voi ottaa. Ei kun poista se identifikointi itsestäsi, että sä et enää identifioi itseäsi röökin poltaksi, vaan poistat sen. Älä laske päiviä. Tälleen mä aina sanoisin. Tää ei ehkä toimi kaikille, mutta jos on tapahtunut se klikki ja sä oikeasti haluat sen, niin stop. No mun neuvo on se, että me lähemmällä R-kioskille pyydä sähkötupakka sieltä 18 mg nesteellä ja heitä tupakkaskin helvettiin. Ja vedä sitä niin vitusti, että tulee paha olo. Osta nikotiinipurkka kylkeä sillä välin, kun et vedä sitä. Vedä sitä nikotiinia, kun pieni mieli, kun se tupakka ei ole se nikotiini, jos se syy, miksi se koukuttaa tupakan. Tai on se tietyllä tapaa, tupakassa 4500 kemikaalia, mitkä vahvistaa nikotiinimöytymistä tosi tehokkaasti verenkiertoon. Eli kun sä vedät tupakasta hönkäsyn pitkään jälkeen, sua pyörryttää. Näitä saa kiskoa vittu 3 kerralla eikä pyörätä ikinä. Se on totta. Koska nämä imeydy aivoesteen läpi samalla tavalla kuin tupakka. Tupakka kemikaalit on niin taitavasti tehty, että se nikotin imeytyminen on äärimmäisen tehokasta. Niin me ei voida näillä peruskavoilla petää edes niin paljon nikotiinia, että se imeyty samalla vauhdilla verenkiertoon kuin toi tupakka. Niin hae se 18 mg halpa vitun tikku sieltä. Vetele sitä niin kuin vedit tupakkaa. Mene ulos vetämään sitä. Tee samat maneerit. Ala hiljalleen siirtymään siitä, että polttelet sä vähän sisällä, tiputat nikotiinin määrää 10, tiputat 6. Sen jälkeen hoidat näitä, missä on 5 mg enää. Näiden jälkeen siirryt siihen, missä ei yhtään nikotiinia. Pössytteet niitä. Kun sä olet vuoden mennyt, niin sen jälkeen siirryt pelkästään johonkin nikotiinipussa tai purkkaa tai johonkin. Sitten jätät nekin pois. Siirryt jenkkipurkkaan. Tällä mä lähtisin pois. En laakista, koska sä aiheuttaa stressiä niin paljon, että siitä tulee jo ongelmia ylipäätänsä. Mun mielestä loivalasku pitkästä riippuvuudesta on mun mielestä helpompi. Sama kuin lääkeriippuvuuskin, määrähän pienennetään vaan. Mielialan lääkkeessä ja kaikissa tämmöisissä hiljalleen dropata. Ei saa poikki, niin ne menee ihan sekaisin siitä. Et tota, hiljalleen pois ja sitten tota, switchaa sen tupakan. Kunhan ei tupakkaa. Tupakka, kun vedät, niin 15 vuotta pysyy tervakeuhkoissa. 15 vuotta. Mun keuhkot voidaan kuvata jo, niin näyttää, että mä en olisi koskaan tupakoinut elämässä. 15 vuotta näkyy tervakeuhkoissa. Sen voi miettiä, että paljonko sinä on sitä verrettyä sitä tervaa. Onhan sielläkin jotain puhdistusmetodeja, millä voi jollain tapaa sitä nopeuttaa, mutta
Joo, toi on. Ja se on jännä, miten keuhkosta imeytyy kaikki niin salaman nopeasti. Milloin kela, kun meillä tulee vittu jossain vaiheessa, milloin tulee testoa, mitä... Se tota, ei metaboloidu samalla tapaa, ei välttämättä limakalvojen kautta lähde verenkiertoon sillä ei tavalla. Ei lähde verenkiertoon, itse asiassa joo. Saiskohan jonkun muun, saisiko jotain kasvuhormonia poltettavaa? No miksi sen polttaisit sen kasvuhormonin kyllä? Joo, mä joo, testoakin on, niin. Testohan oraalisin aika vaan kaksi testosteronin oraalinen. Vantesto ja metyylitesto, että se on hyvin, hyvin maksatoksisia sitten. Mm. Mm. Että tota, et se keuhkojen kautta, mä en tiedä miksi, ainoa mikä keuhkojen kautta otetaan lääkinnällisesti on salbutamolit, että toi astmalääkki, kun ne nimenomaan laajentaa keuhkorakkuloita. Hei, mä haluun, onks sun vielä aika, onks sun kiire? Vartin päästä olla pelaamassa tossa, kesti. 10 minuuttia, joo. Tai maksimissaan 10. Vähän itsekäämpi kysymys, jäi vähän aihe välistä tuossa lopussa, kun puhuttiin treenaamisesta ja miten se muuttunut nuoruudessa loppuikään. Sanotaan, että sun selkä hajoo nyt sillä, että sä et pysty tähän mitään raskaita juttuja. Sä et enää pysty kyykkää oikein kunnolla, sä et enää pysty tähän kunnolla kulmasoutumaan maaveessa. Leikitään tämmöinen tilanne, että tapahtuisi vaikka. Hajoo vielä pahemmin selkä, tahtaa kun kaadut uudestaan. Anteeksi, kun mä nauran. Miten sä muuttaisit, koska mä pohjustan tätä kysymystä vähän lisää. Mulla on tullut muutos elämään. En tiedä, onko lopullinen, mikä tilanne, mutta tällä hetkellä on tilanne se, että mä en aio kilpakehon rakentaa. Mä en aio käyttää DHT-aineita, eli nandrolone ja trembolone ja vahvoja. Ja mulla on vähän semmoinen, että okei, nyt keskitytään muihin asioihin. Meillä on täällä tämmöinen hieno Suomi-kommuuni, josta tapaatte mun vlogeista, huomaatte enemmän, kuulette enemmän. Mä haluan keskittyä mun eläimiin, mun perheeseen, mun parisuhteeseen. Näihin asioihin. Ja mä etän, jos mä teen kilpakehorakennusta maksimaalisesti vaan bodaan, joka on toki mun intohimo, niin mä tungen syljen, mä työnnän kaikki pois. Se on vähän toksista, vaikka, ja nadrolon, että sun muuten vielä vahvistaa sitä ja get the fuck out of my way, you know. Nyt on ehkä sellainen vaihe, ainakin tällä hetkellä sellainen vaihe, että mun täytyy keskittyä muihin ihmisiin ja muihin ihmisten tarpeisiin ja eläimiin ja luoda vähän parempaa, niin kuin, tilannetta ja taloudellisesti ja kaikkea. Että ollaan vaan semmoinen, että nyt keskitytään tähän. Joka tulee kysymys sitten siihen, että miten mä treenaan. Mä oon treenannut pari jalkareen ja mä kysyn vaan itseltäni, miksi mä vielä koittaisin sietää tuota kipua, kun mä en enää tee sitä sellainen kilpamielessä. Että se on vähän semmoinen, kun vähän mukavuuden halusemmaksi alkanut menee. Ja mä olen miettinyt, että vähän jotain treenin muutosta, että ehkä jotain kivaa vähän tehdä jotain kamppailua tai vähän toiminnallisia juttuja sekaan, sekoittaa. Tietenkin bodata lopun elämää, mutta miten sä nyt tekisit, jos sulla vaikka menisi se, että sä et enää voi tehdä kovaa salitreeniä niin kuin oikeasti, niin miten sä lähtisit, koska urheilu on sun elämä, sä urheilet vittu natunakin vaikka kuinka hullusti, niin miten sä lähtisit niin kuin muokkaamaan urheilua, treenaamista, tekemistä? Jos mä en voisi enää siis podata, eli podata sillä lailla tuloksellisesti, että alkaisin vääjäämättä menettää lihasmassaa, kun en voi reenata. Niin en mä enää reinoisi. Mä vetäisin ruokavalio tosi kireelle, tosi rajuun syklitystä. Vetäisin itteni alhaiseen painoon ja alkaisin panostaa frisbeegolfiin täysin. Eli jos mä tosiaankin en voisi enää reinata sillä, että mä pystyn kehittymään. Jos nyt selkämin siihen, että mä en voi kyykätä, niin kyllä sen voi vielä kiertää. Kyllä mä sen hyväksyn. Mä tekisin vitusti ojennuksia ja tämmöistä hakkia ja muuta. Että mä vaan hyväksyn sitä, että ei kyykätä enää. Mutta ja selällekin, niin sitten ei tehtäisi kulmasoutuja enää, tehdään sitten kaikkea muuta silleen, että ei nyt pakollisia ole mulle enää, että mun lihasmassa ylläpito on paljon helpompaa kuin lisämassan rakentaminen. Niin ei se paljon tarvitse, että lihasmassa pysyy tässä painossa. Mutta jos ei absoluuttisesti ei pysty enää muuta kuin jarruttaa alamäkeä, niin en mä jarruttaisi, mä antaisin mennä ja olisin kireä ja kevyempi, mä en alkaisi lihomaan. Eli mä joutuisin, no eihän mä nyt tekemään, kun ei sali kuluta mitään, niin mun massa putoisi, niin totta kai sitten rasvaprosentti lisääntyisi prosentuaalisesti, rasvaprosentti kasvaisi, niin mä joutuisin diettaa sen verran, että se pysyisi suhteessa nyt samaan. Eli mennään noin 80 kiloseksi asti. Ja se lihasmassa pysyisi pelkästään, jos mä heilun edes tuolla. Että ei musta tulisi sitä, kun mä aloitin 53 kilosta ikinä enää. Joo, ei mullakaan se. Mä vaan mietin tässä sitä, että
Eli jos mä haluan upgradea mun lihasmassaa seuraavalla tasolla, niin se vaatii tietynlaista puskemista ruokavalion ja aineiden kanssa. Mun täytyy pikkusen puskea. Mä en usko, että jos mä vaikka teen jollain pienellä korvaushoidolla tai jollain testoa 500 jotain pientä primoa tai mitä, niin mä en pystyisi ainakaan upgradeaa mun fysiikkaa uudelle lihasmassatasolle. Mä pystyisin kyllä ylläpitämään tätä lihasmassaa aika hyvin, mutta mä oon vähän semmoisen hakutien varrella nyt, että mitä mä lähden nyt niinku treenailemaan. Mä en ole reenannut 4 viikkoa ehkä kuin 4 reeniä tällä hetkellä ja vähän semmoinen niinku ei oikein tiedä, mitä tässä nyt tulisi tekemään tuon treenaamisen. Tietenkin mä tuun treenaamaan ja tää treenaaminen on mun intohimo ja niin kun, mutta mä tarvisin jonkun uuden virikkeen, uuden haasteen. Mä tuun tekemään enemmän ehkä jotain monipuolisuutta, niin kun mobilisoivia liikkeitä, mä teen tosi paljon, mutta vähän semmoinen, niin kun, että mä etin uutta intentioa, uutta syytä, uutta haastetta tavallaan tässä, mitä voisi lähteä tekemään. Vähän niin kuin kyselen kaikilta, vähän niin kun, että no mitä sä tykkäisit tehdä tai mä törmäsin tuossa Sporttimekalla kävi reenaamassa yhden reenin ja Tuhkasaari Juha törmäsin siellä Pukkarissa ja Juha oli, että mulla on mitä mikä. Ja juteltiin siinä tovi sitten, niin Juha on edelleen tosi lihassa, mutta se tekee vaan toimisuuden reenin. Käsittääkseni pelkästään. Vittu se paino assault-paikkia sieltä, juoksi siitä johonkin punneruksia, teki punneruksia ja aivan hiessä sanoi, että oliko se onko se 100 kaloria kierros, se vetää sitä. Vähän sama, mitä Seth Ferrosi on tehnyt, jotain tämän kytyylisiä juttuja. Niin, functional and fuckable. Joo, ja just tekee vaikka yhden voimareenin viikkoon, missä on kyykkyä vetoa, ja ylläpidät aika hyvää voimatasoa sillä, ja sitten on jotain tämmöistä. Mä kävin sen Toni Hakalan kanssa painimassa. Fitsissä oli kivaa, mutta mä luulen, että se oli enemmänkin kivaa, koska Toni oli siinä. Se on niin uskomaton tyyppi, että jos se Toni asuisi tässä, mä varmaan vaihtaisin pääsääntöisesti johonkin kampanjalajien, koska se tyyppi on semmoinen, joka mä vaan viihdyn niin vitun hyvin, ja mä kuuntelen, mitä se sanoo, ja otan kyllä, sir, tiedät sä, että se ihminen pystyy vaikuttamaan muun tosi vahvasti. Mutta mä en tiedä, jos mä menisin täältä etsiä jotain kamppailupaikkaa, niin innostuisinko mä siitä niin paljon, tai sitten jos mä innostun, niin meneekö se siihen, että mä alan tekemään sitä niin totisesti, että mä alan kilpailemaan, ja sitten se alkaa mennä taas, että mä alan puskea ihmisiä pois mun tieltä, ja tää on mun homma, että mä keskityn tähän nyt, että liikunnan pitää olla kivaa. Mä rakastan liikuntaa. Se tarvii jonkun tavoitteen. Tai mä tarvin aina. Jotenkin pitää, niin kuin, että mä vaan voi mennä ja okei, okay, täällä on tälleen. Vaan joku kohde pitää vähän niin kuin olla mulla. Niin. No, mä löysin sen frisbeegolfi. On kyllä kivaa tekemistä. Kivaa kaveritten kanssa. Ja sitten täytyy sanoa, että vaikka sitä kaikki nauraakin, kun mä sitä harrastan ja pilkkaa lajia. Ja mutta kun Suomen kesähän on vitun kaunis. Ei sitä pääse mihinkään. Suomen kesä on kaunis. Niin onhan se ihan vitu hauskaa ja kivaa ja ihan tunnelmallista, kun me kaveritten kanssa mennään hyvää juttua heitellään ja pelataan. Kesäiltona jotenkin kiva rata tuolla ja heitot kulkee sinne mihin pitää ja kaikilla on mukavaa ja väliä kuuluu kops ja vittu. Ja se on tosi terapeuttista ja mukavaa, kivaa yhdestekemistä ja mukavaa ulkoilua ja terveellistä toimintaa. Kiertoa podarille, tosi hyvä, että kiertoa tulee kroppaan. Ja mä oon löytänyt siitä semmoinen terapeuttisen kivan lajin. Siihen kuuluu vahvasti se, että sä teet sitä yhdessä toisen kanssa. Tykkäät sä tästä niin paljon yksin? Mä oon käynyt yksin, mä kävin monia kierroksia yksin aamuisin, kun muut on käynyt töissä. Mä en oo. Niin kesäisin, niin mä ajelin taliin 10 aikaa aamulla. Se on aina tyhjä silloin, se, kun muutkin on töissä kuin mun kaverit. Niin yksin nämä vetelin kierroksia harjoittelin. Silloin kun on yksin pelaa, niin mä heitän pari heittoa per aina mihin kiekko ländää. Tiiltä kaksi, sitten kaksi siitä ja vaihdan kiekkovalintaa, yritän erilaista heittoa samaan paikkaan ja jatkan taas sitten seuraavaan 2 kiekkoa ja puttaan parilla kiekolla aina kerrallaan ja harjoittelen yksinään siellä. Kaverit kanssa vetää sitä tuloskierros. Meillä on, mä en muista oliko montako 100 kierrosta viime vuonna. U-diskihän me merkataan kaikki meidän kierrokset, se on kiva katsoa sitä pelimäärää, että montako peliä tuli pelattua. Et se on hurja määrä, mitä mä oon kävelty esimerkiksi frisbeegolfin perässä. Paljon siellä tulee? En mä paljon sulla tulee yhdessä, niin kun, jos sä menet pelaa frisbeegolfia, vaikka kunnon pelin ottaa, paljon sulla tulee 10 kilsaa?
Se on joku, olisiko se semmoista 7-8 kilometriä. Ja sit kaatiksella pelattiin, mähän mittaan kaloreitakin silloin samalla. Eli mistä kello päälle frisbeegolfin ohjelman, se algoritmi Applella varmaan laskee, että mulla on selkä, selässä kiekko ja mä kun liikun, niin mä kulutan X määrää enemmän kaloreita, kun mulla on 15 kiloa selässä. Niin kaatis pelattiin nelisteen ja meillä meni 3:45 minuuttia kaatiksella 1200 kaloria. Se on raju 24-väyläinen muistaakseni. Ja hirveät korkeuseroja. Se oli raskas kesällä, kuuma ja nestettä liian vähän. Ne oli kyllä rankka kierros. Mä olin sanomassa, että toi on semmoinen, että voi aika hyvällä, tai ehkä vähän huono kannustava teko, mutta aika hyvällä fiiliksellä voi tehdä pienen cheat mealin. Pienen, tiedätkö? No nyt tuli niin kyllä tuohon, joo, mähän söin liian vähän, mutta kiristyin niin paljon siinä kesällä, että sama tapahtuu tänä kesänä, mutta nyt mä pelaan vähän vähemmän tänä kesänä, koska se kyllä syö jalkoja sitten siellä paljon dallaa. Ainakin, no EA:ta tuun vetämään sitten kyllä mielinmäärin nyt kierroksella tänä vuonna. Että mä otan 40 grammaa EA:ta jokaisen kierroksen mukaan, että mä en polta jalkoja siellä. Et pakko niin ainakin aminohappoja ottaa siitä. Tähän loppuun mä heitän vielä, että itsellä on sellainen ihan hauska juttu nyt, että vielä tässä vielä toiseksi nauttinut, mutta aamulla mä herään, mä otan mun aamupillerit sun muut, EAA:t, suolat. Ja sit mä menen tekemään äkkiä mun vatsalihastreeni, mä tykkään treenaa aamuun vatsoi, vatsan littana, tykkään tehdä, ottaa vatsapumpin. Sit kun täällä on kuuma, täällä on 60 astetta heti aamusta, niin paita pois. Sit mä menen lappaa hevosen paskaa, kun mulla on hevosia, tiiätsä, kottikärryn kanssa vedän tuolla pitkin poikin. Aurinko pahtaa selkää, ilma paitaa, vatsalihastreeni pullottaa, kun nähdään pumpissa ja sit lappaa sitä. Ja teen siltä niinku kardion, eli mä hoidan pihaa ja käyn hoitaa eläimiä ja tämmöstä. Se on ollut hauskaa, semmoista niinku ja maadottavaa olla eläinten, kun sä niin olet luonnossa tavallaan niin eläinten kanssa, niin se on ollut tosi kivaa tekemistä kanssa. Neattia parhaimmillaan. Non-exercise active thermogenesis. Eli ei ole varsinaisesti aerobista eikä varsinaisesti urheilua, vaan kulutusta, mitä päivän aikana tulee. Mm. Se kun kävelee portaita hissin sijaan. Ja tuo pointti on se, että mä teen sen tosi intensiivisesti. Mä yritän jopa vähän hengästyä siinä. Mä vähän niin kuin meen kottikärrykäsäkkiin tuohon ja sit lappaan tosi nopeasti, tiedätkö, suoraan sit vatsatreenistä. Niin vähän niin kuin, ja sit aurinko parahtaa, niin kuin se kuumuus. Sit tulee omalla kaltainen sellainen, että hikoilee ja tekee sellaista niin kuin. Mä oon tykännyt siitä. Vielä kun kanoja tuohon hommassa, niin siinä vasta olisikin tunniksi tekemistä joka aamu. Ja saisi ilmaiset kananmunat. No se on aika siisti juttu, tiedätkö, että sitä mä vähän meinaan. Meillä on nyt liikaa, nyt ei pysty hankkimaan kanoja, meillä on ihan liikaa sirkusta, mutta sitten kun elämä tasottuu, meillä on vähän kaikki kommunielämät sun muuta alkaa tasottu, niin kuin siistiä, että sulla tulee omaa proteiinia, omia luontaisia luomukananmunia, siinä on sun oman eläimen rakkaudet, sä pidät sitä huolta, ne antaa sulle sen. Mä uskon tämmöiseen energiaan tiedä tosi paljon, että millaisella energiaa mikäkin on tuotettu ja tehty. Että jos sä syöt jotain häkkikanaa, tiedät sä kananmunissa muuten, jolla on paska elämä, niin jotenkin mä ajattelen se, että se vähän niinku tarttuu. Kutsukaa mun hörhöksi, that's fine, mutta mä jotenkin ajattelen, että jos siinä on rakkautta, sä oot itse laittanut sen appelsiin puun kasvamaan, se tuottaa, sä oot pitänyt sit huoneen, sä syöt sen omasta puusta, käyt itse poimimassa sen. Se on eri asia, se on eri appelsiin kuin sen, kun poimit kaupasta, tiedät sä. Totta kai, se on vähän niin kuin kalastaminenkin, että itse hommat kalaa ja varmaan luomua, mutta älä tiputtelisi mitään Glenbuterolle ja Diablojen appelsiin, ettei kalat syö, ettei näin niin luomua olekaan. Hei, kiitokset Mikke, että tulit höpöttelemään. Me saatiin melkein 2 tunnin sessio tähän. Ja eipä mitään. Kiitokset kaikille. Ensi kertaa. Kiitos.